Kiitos aamuhartaudesta. Täysistunto alkaa. Plenum in leets. Lomapyyntöjä. Anon kunnioittavasti vapautusta kirkolliskokouksen työskentelystä tiistai-iltapäivästä 7.11. keskiviikko-iltapäivään 8.11. asti toisen virkatehtävän hoitamista varten. Teemu Laajasalo. Anon kohteliaammin seuraavaa vapautusta kirkolliskokouksen työskentelystä tiistaina. Tässä on kyllä 7.6., mutta varmaan tarkoittaa 7.11. ajalla 9.30–10.45. Syynä rakkaan helkatyttäremme nelivuotisneuvolaan ja neuvolalääkärin vieminen kunnioittaen Antti Ahonen. Pyydän kunnioittaen vapautusta kirkolliskokouksen työskentelystä tiistaina 7.11. kello 15–19 välttämättömän virkatehtävän hoitamiseksi Arto Antturi. Pyydän kunnioittavasti vapautusta kirkolliskokouksen työskentelystä ajankohta 9–10.11. ja peruste puolustusministerin tapaaminen Helsingissä 9.11. sekä presidentti Martti Ahtisaaren hautajaiset 10.11. Pekka Asikainen. Myönnetään peviljas. Ja sitten suoritetaan nimenhuuto, namn upprupt. Poissa Burtta, edustajat Kemppainen, Ahonen, Simojoki, ombudet Hagman, edustaja Hautala M. Merkitään anteeknas. Todetaan vielä kirkkohallituksen jäsenet, jotka on paikalla. Tarja Kantola, Elina Kemppainen, Pirjo Sarjola, Kalle Mäki ei ole paikalla ja Osa Westerlund. Ja sitten vielä valitsijoiden ilmoitus valiokuntiin sijoittamisesta. Tiedoksi, että valitsijat ovat antaneet ilmoituksen valiokuntiin sijoittamisesta. Ilmoitus löytyy portaalista ja sieltä uudet edustajat voivat tarkistaa, minkä valiokunnan työskentelyyn he osallistuvat. Otetaan sitten käsiteltäväksi tämän istunnon päiväjärjestyksen pykälä 2, joka on käsikirja valiokunnan mietintö 1/2023 kirkollisten toimitusten uusia kollehta rukouksia Handbooks utskottes betänkande et tvåtusen tjugo tre nya kollet böner för kyrkliga förrättningar. Kyseessä on toinen käsittely käsikirjavaliokunnan mietinnöstä. Käydään ensin yleiskeskustelu tästä asiasta. Tässä käsittelyssä ei enää voida muuttaa ehdotuksen sisältöä, joten yleiskeskustelussa voidaan keskustella vain siitä, hyväksytäänkö vai hylätäänkö tämä kokonaisuus. Yleiskeskustelu alkaa. Ja yleiskeskustelu päättyy. Nyt äänestämme sitten ehdotuksen hyväksymisestä. Kirkkolain 5. luvun 4. pykälän mukainen ehdotus on otettava eri täysistunnossa kokonaisuutena toiseen käsittelyyn sellaisena kuin se on ensimmäisessä käsittelyssä päätetty, jos asia koskee kirkkokäsikirjaa. Ehdotus tuli hyväksytyksi ensimmäisessä käsittelyssä, joten nyt äänestämme siis tässä toisessa käsittelyssä
sen lopullisesta hyväksymisestä. Ja se hyväksytään, jos toisessa käsittelyssä kannattaa vähintään 3/4 annetuista äänistä. Ja teen seuraavan äänestysesityksen. Ne, jotka kannattavat ehdotuksen hyväksymistä siinä muodossa, kun se ensimmäisessä käsittelyssä meni läpi, äänestävät jaa. Ja jos ei voittaa, niin ehdotus tulee hylätyksi. Eli jaa on, että ehdotus hyväksytään ja ei, ehdotusta ei hyväksytä. Äänestys voi alkaa. Ja äänestys päättyy ja äänestyksessä on annettu jaa-ääniä 98, tyhjiä 3 ja ei-ääniä 2. Eli olemme saavuttaneet tämän määräenemmistön tässä ja ehdotus ja asia, kokonaisuus on tullut hyväksytyksi. Ja tämän asian käsittely päättyy. Otetaan sitten käsiteltäväksi tämän istunnon päiväjärjestyksen numero 3, joka on lakivaliokunnan mietintö 4/2023 koskien kirkkohallituksen esitystä 3/2023 kirkolliskokoukselle laiksi yhteistoiminnasta evankelis-luterilaisessa kirkossa ja siihen liittyviksi laiksi. Kyrkostyrelsen framställning till kyrkomötet med förslag till samarbetslag för evangelisk-lutherska kyrkan och till lagar som har samband med den. Mietinnössä, joka on siis pohjaehdotuksena, on 11 päätöspontta. Käydään asiasta ensin yleiskeskustelu ja sitten päätöskohtien yksityiskohtainen käsittely. Ja yleiskeskustelu alkaa. Men diskussion inleds ja edustaja Savela, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kirkolliskokousedustajat. Lakivaliokunnan mietinnössä on kysymys sen arvioimisesta, tulisiko kirkon työyhteisöissä tapahtuvassa yhteistoiminnassa siirtyä nykyisen sopimuspohjaisen menettelyn sijasta lakisääteiseen menettelyyn ehdotetun kirkon yhteistoimintalain myötä. Esitystä arvioidessaan lakivaliokunta on kiinnittänyt huomiota yhteistoimintaa koskevan lainsäädännön yleiseen kehitykseen. Taustalla vaikuttaa muun muassa yhteistoimintadirektiivi, jonka implementoinnista säädettävässä kirkon yhteistoimintalaissa on osaltaan kysymys. Vaikkakin yhteistoimintadirektiivi mahdollistaa myös sopimuspohjaisella mallilla jatkamisen. Lakivaliokunta on asiaa arvioidessaan kiinnittänyt myös huomiota siihen, että eduskunnan työelämä- ja tasa-arvovaliokunta on hiljattain pitänyt tärkeänä, että yhteistoiminnasta sääntely ulotetaan myös evankelis-luterilaiseen kirkkoon ja edellyttänyt lainvalmistelun aloittamista. Lakivaliokunta on päätynyt kannattamaan kirkkohallituksen esitystä. Lakivaliokunta on asiaa käsitellessään ja laajahkoa asiantuntijajoukkoa kuullessaan kiinnittänyt perusratkaisun lisäksi erityistä huomiota lain soveltamisalaan. Onko sopiva soveltamisraja esityksen mukainen vähintään 20 viranhaltijaa ja työntekijää vai tätä pienempi tai suurempi henkilöstömäärä? Tästä voidaan esittää perusteltuja näkemyksiä puoleen ja toiseen, mutta lakivaliokunta on päätynyt kannattamaan esitettyä soveltamisalaa. Se perustuu yhteistoimintadirektiiviin ja on myös yhteneväinen yhteistoimintalain kanssa. Lakivaliokunta pitää tärkeänä, että kirkkohallitus seuraa lain vaikutuksia sen soveltamisalan ulkopuolelle jäävissä seurakunnissa –
ja tarvittaessa myös ryhtyy toimenpiteisiin, mikäli yhteistoiminnan taso näissä seurakunnassa uhkaisi laskea nykyisestä. Talousvaliokunta on lakivaliokunnalle antamassaan lausunnossa kehottanut lakivaliokuntaa selvittämään, olisiko kirkon yhteistoimintalaissa tarkoituksenmukaista nostaa lain soveltamisalan raja 50 henkilöön, mikäli tähän päädytään muissa yhteistoimintaa koskevissa laissa. Lakivaliokunnassa tätä pohdittiin ja päädyttiin siihen, että koska yhteistoimintalaissa olevan rajan nostamisesta on maininta vasta nykyisen hallituksen ohjelmassa, ei lakivaliokunnalla ole ollut syytä tehdä talousvaliokunnan pyytämää selvitystä. Lisäksi lakivaliokunta on mietinnössään kiinnittänyt huomiota muutosneuvotteluiden käynnistymiskynnykseen, esitetyn lain seuraamusjärjestelmään, yhteistoiminnan järjestämiseen seurakuntayhtymässä ja uuden lain edellyttämään perehdyttämiseen ja kouluttamiseen seurakunnissa ja seurakuntayhtymissä. Esitetty kirkon yhteistoimintalaki korostaa jatkuvan vuoropuhelun merkitystä kirkon työyhteisöissä. Lakivaliokunta pitää tätä hyvänä. Paitsi muuta, jatkuva vuoropuhelu muodostaa luottamusta lisäävän perustan mahdollisille muutosneuvotteluille. Lakivaliokunta ei ole esittänyt muutoksia kirkkohallituksen esityksen yksityiskohtaisiin perusteluihin eikä säännöksiin, vaan esittää kirkon yhteistoimintalain ja siihen liittyvien lakien hyväksymistä esitetyssä muodossaan. Mietintöön liittyy eriävä mielipide. Yleiskeskustelu jatkuu. Edustaja Palmunen. Arvoisa puheenjohtaja. Valiokunnan puheenjohtaja äsken perusteli tätä yhteistoimintalakia ja hänen perustelunsa lähti tämän oikeudellisen viitekehyksen muutoksesta, EU-yhteistyösopimuksen implementoinnista ja eduskunnan työ- ja tasa-arvovaliokunnan huomioista, joka koskee tätä lakikehikkoa, jossa yhteistoiminnasta säädetään. Siis makrotasolla, ylätasolla, tämä yhteistoimintalaki näyttää hyvin johdonmukaiselta ja järkevältä. Mutta olen halunnut lakivaliokunnassa, ja haluan sen tehdä tässä nyt, katsoa tätä lakia mikrotasolta, seurakunnan kannalta. Tämä näyttää todella ylätasolta hyvin johdonmukaiselta ja järkevältä, mutta sinne seurakuntaan tämä tulee tuomaan lisää hallintoa ja lisää byrokratiaa, vaikeita neuvotteluja seurakuntayhtymissä, seurakuntien ja yhtymän kesken. Tämä tulee myöskin tuomaan seuraamusjärjestelmän, josta kirkkoherrat ja talouspäälliköt eivät tule pitämään. Jos yhteistoiminta jossain seurakunnassa menee jumiin, henkilösuhteet tulehtuvat ja syntyy riitatilanteita, niin tähän asti nämä ovat hyvin usein tulleet sitten tuomiokapitulin ratkaistavaksi, ja tuomiokapituli pyrkii löytämään ratkaisun näihin ongelmiin. Tämän yhteistoiminnan lain jälkeen näistä tulee riitakysymyksiä alioikeuksiin, jossa talouspäällikkö tai kirkkoherra voi tulla tuomituksi yhteistoimintalain rikkomuksesta, ja vastaavasti kaltoinkohdeltu voi saada enintään 35 000 euron korvauksen. Itse asiassa tällä ajetaankin, että tämä yhteistoimintamenettely tulee niin kuin painavammaksi, että kun säädetään laki, niin siitä seuraa myöskin rangaistukset. Sitten on tämä kysymys tästä soveltamisalasta. Tämä tulee jakamaan seurakunnat erittäin voimakkaasti kahteen ryhmään, yli 20 työntekijän seurakuntiin, jossa tämä yhteistoimintalaki aika raskaana on voimassa, ja sitten on alta 20 työntekijän seurakunnat, joissa tätä ei pidä noudattaa. Tämä jakaa hyvin voimakkaasti kahteen ryhmään,
Ja aivan oikein ammattiliitot on tähän kiinnittäneet huomioon. 3 minuuttia. Lisäksi tätä varmasti ammattiliittojen puolelta perustellaan ja on perusteltu sillä, että halutaan nähdä kirkon työntekijät julkishallinnon työntekijöinä. Hyvin samanlaisina kuin kunnan ja valtion työntekijät. Minun mielestä kuitenkin kirkossa on ominaispiirteitä, jotka tekevät kirkon työntekijöiden asemasta toisenlaisen. Ja kyllä tämä sopimuspohjainen järjestelmä, joka nyt on toiminut ihan hyvin ja se on turvannut kirkon työntekijöille, että heidät otetaan huomioon yhteistoiminnassa. Minun mielestäni voitaisiin ihan hyvin jatkaa tällä sopimuspohjaisella menettelyllä. Ja sitä voidaan myöskin kehittää. Sopimuspohjaisessa järjestelmässä ei ole tätä 20 rajaa, se koskee kaikkia kirkon työntekijöitä. Lisäksi minun mielestäni, kun AY-liikkeen puolelta on esitetty, että tulisi ottaa johtoryhmiin työntekijöiden edustus, minun mielestä se olisi oikein hyvä isoissa seurakunnissa ja seurakuntayhtymissä. Ei kirkon työntekijät tänä päivänä, mitä yhteistoimintaan tulee, ole kovinkaan huonossa asemassa, ja minun mielestäni tämä sopimuspohjainen järjestelmä riittäisi. Tulee odottamaan nyt tätä keskustelua. En vielä tänne pönttöön tullessani tiennyt, että teenkö ehdotuksen, että hylätään. Tein sellaisen ehdotuksen. Lakivaliokunnassa se ei saanut kannatusta, ja odotan nyt tätä käytävää keskustelua, ja olen valmis osallistumaan tähän debattiin, joka tästä asiasta mahdollisesti syntyy. Päätän tämän keskustelun jälkeen sitten, miten tässä toimitaan. Edustaja Kemppainen, J. Kiitän lakivaliokuntaa viisaasta esityksestä. Toivon 12 työntekijän seurakunnan kirkkoherra, jossa asiat voidaan heti ottaa pöydälle ja käsitellä. Kirkkoneuvos Piepponen. Joo, arvoisa puheenjohtaja, ihan lyhyesti minäkin kiitän lakivaliokuntaa ja samalla myös talousvaliokuntaa lausunnostaan, lakivaliokuntaa mietinnöstä. Ihan lyhyesti totean, että nykymallissa, jossa sopimuksen tätä YT-asiaa hoidetaan seurakunnissa, niin jos siellä on riitaisuuksia tai erimielisyyksiä, niin ne kyllä hoidetaan sitten työtuomioistuimessa eikä kapituleissa, mutta toki ehkä erityyppisistä riidoista äsken puhuttiin. Ja mitä tulee soveltamisalakysymykseen, niin koko ajan kirkon työmarkkinalaitoksessa on nähty, että on perusteltua soveltaa muualla yhteiskunnassa säänneltyä rajaa. Edustaja Vuori. Kiitoksia puheenjohtaja. Ehkä lyhyesti myöskin tästä valiokunnan työskentelystä, että vaikka meillä eriävä mielipide jäi niin kuin yhden henkilön varaan, niin todettakoon, että valiokunta kyllä kävi mielestäni hyvin niin kuin kriittisen ja asiantuntevan keskustelun ja omatkaan duupioni tästä laista eivät täysin hälventyneet asian käsittelyn aikana. Vakuutuin kyllä siitä, että laki tarvitaan, että sinne oli niin kuin ihan hyvät perusteet, mutta omat huoleni liittyvät enemmän tähän lain sisältöön siihen, että tämä nyt valmisteltu lakiesitys ei ehkä sitten kuitenkaan riittävästi huomioi kirkon hallinnon erityispiirteitä. Mielestäni tällä lailla voidaan mennä eteenpäin, mutta haluaisin painottaa, että lain toimeenpanon yhteydessä tätä on oikeasti hyvin tarkkaan seurattava, että miten tämä meidän niin kuin lakimme toimii vaikkapa kirkossa, jossa työnantajavastuut on jaettu parhaimmassa tapauksessa tuomiokapitulin seurakuntayhtymän ja yksittäisen seurakunnan kesken, että kehen esimerkiksi se rikosoikeudellinen vastuu sitten kohdistetaan, jos yhteistoimintaneuvottelut jää käymättä, niin näitä kysymyksiä pitää mielestäni lain tullessa voimaan sitten aika tarkkaan seurata. Kiitos. Edustaja Nissinen. Puheenjohtaja, edustaja Vuori tuossa jo nostikin joitakin asioita esille, joita ajattelin itse sanoa. Valiokuntakäsittelyssä tämän lain säätämisen yhteydessä kyllä nähtiin myös paljon huolia ja voin kyllä tunnustaa senkin, että jos meillä olisi ollut tätä
kirkolliskokous kautta vaikkapa vuosi tai kaksi eteenpäin, niin ajatus siitä, että asia oltaisiin vielä palautettu ehkä valmisteltavaksi uudelleen tai pohdittavaksi, olisi ehkä saanut vielä enemmän kannatusta. Mutta kuten edustaja Vuori tuossa edellä totesi, niin kun tätä lakia lähdetään sitten toimeenpanemaan ja muuten, niin tämä antaa nyt erityisen paljon tehtävää nyt sitten myöskin esimerkiksi kirkkohallitukselle siinä, että ohjeistetaan riittävän hyvin seurakuntia, seurakuntayhtymiä ja myöskin huolehditaan siitä, että siellä seurakuntayhtymissä on riittävällä tavalla tehty sitä työnjakoa ja riittävän hyvin niin kuin kirjattu ylös niitä vastuita, koska tämä lakihan antaa nyt velvollisuuksia tai jopa sanktiomenettelyjä voi tulla sen tyyppisistä YT-menettelyyn liittyvistä asioista, joista vastuut, kuten edustaja Vuori tuossa totesi, saattavat jakautua esimerkiksi seurakuntayhtymän sisällä niin, että siellä voi olla velvoitteita tehdä YT-menettelyä ihan toiminnallisista muutoksista, jotka on täysin sen yhtymän seurakunnan vastuulla. Ja kuitenkin vastuu siitä YT-menettelyn hoitamisesta on siellä seurakuntayhtymässä. Ettei tule sellaisia tilanteita, että seurakunnassa tehdään YT-menettelyä edellyttäviä muutoksia ja seurakuntayhtymässä ei ole sitten sitä vastuuta niiden käynnistämisestä ja muusta riittävän selvästi jaettu. Ettei kävisi niin, että tulee turhia seuraamuksia sitten eri tasoilla. Tähän itsekin suovuin. Kaksi minuuttia täyttyy. Parempaan ei nyt pystytty. Edustaja Tähtinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät edustajatoverit. Hyvä työnantaja kuuntelee työntekijöitä ja myös heidän edustamiaan ammattijärjestöjä. Ja kun toive siitä, että asiasta säädeltäisiin nimenomaan lakitasoisesti lailla, niin tulee myöskin tältä osin huomioon otetuksi. Ja kun myöskin yhteiskunnan taholta tähän lainsäätämiseen on selkeä kehoitus ja paine, niin emme myöskään kirkkotyönantajana voi oikeastaan toimia toisin. Itselläni on työni puolesta kokemusta useiden muutosneuvotteluiden vetämisestä ja tiedän myöskin sen, että miten tarkkaa se on prosessuaalisesti. Ja sen takia myöskin talousvaliokunta lausunnossaan kiinnittää erityistä huomiota nyt sitten koulutukseen, opastukseen ja neuvontaan. Ja tämä on se sudenkuoppa, mitä varmasti niin kuin pitäisi välttää siinä mielessä, että tämä asia riittävällä vakavuudella huomioidaan. Edustaja Kaunisto. Arvoisa puheenjohtaja, lakivaliokunnassa mukana olleena osallistui tähän keskusteluun ja kuunteli monia hyviä puheenvuoroja ja asiantuntijalausuntoja, ja kyllä lopputulos kuitenkin oli osaltani se, vaikka asiaan sisältyi monia puolia, joita minusta edustaja Palmunen tuossa hyvin kyllä valotti, se, että tämä lainsäädäntö on implementoitava ja saatettava voimaan. Ei siinä nyt ihan puu ja kuoren välissä olla, kyllä kysymys on minusta laajemminkin, vaikka tämä on pienehkö yksityiskohta, niin kysymys laajemminkin tästä työelämäkokemuksesta ja työelämäkuviosta, millainen kirkko on työnantajana ja millä tavalla se tavallaan puoli ja toisin huolehtii työntekijöidensä oikeuksista, velvollisuuksista ja mahdollisuuksista olla päätöksenteossa ja prosesseissa mukana. Ja tämä on minusta otettava tulevaisuuden haasteena aika vakavasti. Edustaja Kotiaho. Arvoisa puheenjohtaja, tässä esityksessä on se hyvä puoli, että tämä on saman tyylinen laki kuin julkisen puolen YT-laki, yksityisen puolen YT-laki. Ja tuosta koulutuskysymyksestä niin on erityisen hyvä, että siihen löytyy asiantuntemusta muualtakin kuin kirkkohallituksesta. Eli tähän rajallisia resursseja ei tarvitse käyttää, vaan voidaan ostaa asiantuntemusta tähän hommaan. Ja kun puhutaan kilpailukyvystä, meidän työpaikkojen kilpailukyvystä, niin tällä puretaan taas yksi semmoinen mahdollinen myynnin este. Eli ollaan samalla viivalla muiden kanssa. Ja juu, laissa on sanktiot, mutta meistä jokainen tietää, että jos me ajetaan 150 tuolla maantiellä, niin siitä tulee sanktio. Lait on yleensä tehty varsinkin virkamiespuolella. Mä oon ymmärtänyt, että virkamiesten pääsääntö on sitten etupäässä noudatetaan lakeja.
PS Kirkkoneuvos Virtaniemi. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Pari huomiota. Mainittiin näistä sanktioista useammassa puheenvuorossa. Sehän on asia, jota yhteistoimintamenettely edellyttää, että säädetään asianmukaiset seuraamukset, ja sen vuoksi ne on muualla lainsäädännössä, ja sen vuoksi ne ovat myös tässä esityksessä. Ja toinen huomio koskee johtoryhmää ja edustusta siinä. Johtoryhmähän ei ole sellainen lakisääteinen toimielin, josta olisi kirkkolaissa tai kirkkojärjestyksessä säädetty mitään, joten se jää ikään kuin tämän ulkopuolelle, ja siitä voidaan sitten kussakin työpaikassa päättää. Edustaja Juntunen. Minä olen kyllä samaa mieltä tuon edustaja Palmusen kanssa, joka jätti tuon eriävän mielipiteen. Nimenomaan kiinnitin huomiota siihen, kun hän sanoi, että kirkkoherrat, talouspäälliköt ja seurakuntayhtymien johtavat viranhaltijat joutuvat jo nyt toimimaan monimutkaisessa pykäläviidakossa. Seurakunnat ovatkin tuoneet esiin huolensa siitä, että hallinto suo yhä lisää voimavaroja ja kirkon perustehtävien hoitoon ja jatkuvasti vähemmän aikaa. Minusta tämä on ihan olennainen juttu, että kirkon perustehtävien hoitoon jää jatkuvasti vähemmän aikaa. Tietenkin tämä pitäisi ottaa käyttöön, jos siitä olisi seurakunnille oikeasti hyötyä, mutta niin kuin tässä sanotaan, lakihanke ei perustu seurakuntien tarpeisiin. Meidänkin seurakunnassa tietenkin on yhteistyötoimikunta, joka kokoontuu säännöllisesti ja jossa käsitellään tällaisia asioita, joita tässä vaaditussa lainmukaisessa jutussa nyt pitäisi käsitellä. Ja sitten toki aina on henkilöstö- ja yhteistyöongelmista kärsiviä seurakuntia, mutta huono työilmapiiri ja tulehtuneet henkilösuhteet eivät ratkea lakia säätämällä. Eli kun ottaa huomioon sen työmäärän ja hallinnon lisääntymisen ja sitten sen, että tämä välttämättä ei millään tavalla hyödytä oikeasti seurakuntia, niin mä kyllä tuun äänestämään tätä vastaan. Ja sitten vielä loppukevennyksenä sanoisin edustaja Kemppaiselle, että älä nyt ole kovin omahyväisesti onnellinen, että sinun seurakunnassasi tätä ei tarvitse soveltaa, vaan sääli meitä, joiden seurakunnassa sitä tarvitsisi voida soveltaa. Edustaja Aspila. Joo, arvoisa puheenjohtaja, ihan hyvä, että tämä saatetaan nyt tämmöiselle yhteiselle lakipohjalle. Sinällänsä ei tähän itsellä sen enempää huomioitavaa, mutta yhteen yksityiskohtaan haluaisin kiinnittää huomion. Niin kuin edustaja Tähtinen tässä totesi, niin tämä on hyvin tämmöinen, tavallaan vähän tarvitaan niin kuin sitä osaamista ja sellaista, että nämä hoidetaan kunnolla asiallisesti. Ja itsekin lukuisia muutosprosesseja niin kuin vastuullisena vetäneenä, niin on äärimmäisen tärkeää, että siinä on kirkkoherralla ja siitä prosessista vastuussa olevalla riittävä juridinen tuki takana. Ja pyytäisinkin, että tähän tässä prosessissa kiinnitettäisiin erityisesti huomio niissä 20-30 hengen seurakunnissa, jossa välttämättä omaa resurssia ei ole. Ja vaikka tässä niin kuin todettiin, että tätä palvelua pystyy ostamaan, niin itse näkisin, että esimerkiksi kirkon piirissä voisi tähän kiinnittää huomioon, että tämä tuki erityisesti pienimmille seurakunnille olisi riittävä, jossa välttämättä tätä omaa henkilöstöä ei ole. Edustaja Palmunen. Ja arvoisa puheenjohtaja, huomasin, että en ole ihan yksin huutavana äänenä korvessa, vaan Sammeli Juntuselta tuli kannatus. Minä teen ehdotuksen, että tämä laki hylätään ja siihen liittyvät lait hylätään. Äänestetään tämä pois ja sillä siisti. Saavat edustajat ottaa tähän kantaa. Pyydän kirjallisena tämän esityksen. Se oikeastaan on siinä eriävän mielipiteen ensimmäinen lause. Se on siinä kirjallisena. Hylkäysesitys. Yleiskeskustelu jatkuu kuitenkin, koska sitten nämä muutosesitykset tehdään sitten näissä yksityiskohtaisissa ponsiesityksissä vielä uudestaan. Edustaja Savela. Arvoisa puheenjohtaja, kiitoksia tästä hyvästä ja vilkkaasta keskustelusta. Nyt en puhu lakivaliokunnan puheenjohtajana, vaan omana itsenäni arvioin tätä lakiesitystä siis. Ensimmäinen pykälään, ensimmäinen virkehän kuuluu näin. Tämän lain tarkoituksena on edistää työpaikoilla toimintakulttuuria,
jossa työnantaja ja henkilöstö toimivat yhteistoiminnan hengessä toistensa oikeuksia ja velvollisuuksia kunnioittaen ja ottaen samalla huomioon toistensa edut. Minä ajattelen niin, että kirkon pitäisi olla näissä yhteistoiminta-asioissa suunnannäyttäjä suomalaisessa työelämässä. Ja tulevaisuudessa, kun lakia arvioidaan ja kehitetään, niin sen sijasta, että siirryttäisiin nostamaan tuota soveltamisalan rajaa esimerkiksi 50, niin kuin yhteiskunnassa nyt käydään keskustelua, niin aivan hyvin kirkossa voitaisiin edetä siihen suuntaan, että tämä soveltamisala rajoituksen henkilöstömäärä poistettaisiin kokonaan ja tätä lakia sovellettaisiin kaikissa seurakuntatalouksissa. Halutaanko käyttää yleiskeskustelussa vielä muita puheenvuoroja? En näe. Eli yleiskeskustelu päättyy ja mennään yksityiskohtaisiin käsittelyyn, mutta ensin puheenjohtajan täytyy löytää tämä eriävä mielipide tästä listasta. Pieni hetki. Joo, eli mennään nyt yksityiskohtaiseen käsittelyyn, ja ponnessa yksi on niin kuin uusi lakiehdotus, ja tähän on tullut vastaesitys, eli tästä käymme keskustelua, eli edustaja Palmonen, tässä pitäisi tehdä uudestaan esitys, jos aiot tehdä. Ponsi 1 on käsittelyssä. Siis ehdotan, että tämä lakipaketti hylätään ja jatketaan sopimuspohjaisesti yhteistoimintaa. Keskustelu jatkuu. Edustaja Juntunen. Kannatan tuota Palmusen tekemää esitystä. Halutaanko käyttää tässä ponnen 1 kohdalla muita puheenvuoroja? Ei. Eli tässä ponnen 1 kohdalla on tehty kannatettu hylkäämisesitys. Eli edustaja Palmonen esittää, että lakiehdotusta ei hyväksytä ja tätä ehdotusta on käsitelty. Kannattanut edustaja Juntunen. Ja, eli näin ollen meidän pitää tästä ensimmäisenä äänestää, koska sitten jos tämä lakivaliokunnan pohjaesitys voittaa, käymme sitten sen lain kokonaisuudessaan läpi. Teen seuraavan äänestysesityksen. Lakivaliokunnan pohjaesitys on jaa ja edustaja Palmosen esitys on ei.
Ja äänestys alkaa. Ja äänestys päättyy. Lakivaliokunnan mietinnön puolesta on äänestänyt 84 edustajaa, tyhjiä 2 ja ei ääniä 18. Eli näin ollen lakivaliokunnan pohjaesitys on voittanut. Mennään käsittelemään sitten tätä voittanutta lakivaliokunnan esitystä, eli ponsi 1. Lakivaliokunta esittää, että kirkolliskokous päättäisi esittää valtioneuvostolle, että se ryhtyisi toimenpiteisiin yhteistoimintaa evankelis-luterilaisessa kirkossa koskevan lain säätämiseksi seuraavaksi. Laki nimi olisi yhteistoiminnasta evankelis-luterilaisen kirkossa. Nimi hyväksytään. Menen luvuttain ja pykälittäin. Luku 1, yleiset säännökset. Pykälä 1, lain tarkoitus. Hyväksytään. Pykälä 2, soveltamisala. Hyväksytään. Pykälä 3, muu lainsäädäntö työntekijän osallistumisoikeudesta. Hyväksytään. Pykälä 4, henkilöstön edustaminen. Hyväksytään. Ja luku 2, jatkuva vuoropuhelu, pykälä 5, velvollisuus käydä vuoropuhelua, hyväksytään. Pykälä 6, jatkuvan vuoropuhelun toteuttaminen, hyväksytään. Pykälä 7, jatkuvassa vuoropuhelussa käsiteltävät asiat, hyväksytään. Pykälä 8, työyhteisön kehittämissuunnitelma, hyväksytään. Pykälä 9, muuhun lainsäädäntöön perustuvien suunnitelmien periaatteiden ja käytäntöjen käsittely. Hyväksytään. Pykälä 10, vuoropuhelua varten annettavat tiedot. Hyväksytään. Pykälä 11, säännöllisesti annettavat tiedot. Hyväksytään. Pykälä 12, aloite vuoropuhelun käymiseksi. Hyväksytään. Pykälä 13, vuoropuhelun kirjaaminen. Hyväksytään. Pykälä 14, tiedottaminen, hyväksytään. Luku 3, muutosneuvottelut. Pykälä 15, muutosneuvotteluvelvoitteen piiriin kuuluvat asiat, hyväksytään. Pykälä 16, muutosneuvotteluiden ajoittaminen, hyväksytään. Pykälä 17, muutosneuvotteluiden osapuolet, hyväksytään. Pykälä 18, neuvotteluesitys ja tietojen antaminen, hyväksytään. Pykälä 19, muutosneuvotteluiden sisältö, hyväksytään. Pykälä 20, toimintasuunnitelma ja toimintaperiaatteet, hyväksytään. Pykälä 21, neuvottelussa esitettävät ehdotukset ja vaihtoehtoiset ratkaisut, hyväksytään. Pykälä 22, neuvotteluvelvoitteen täyttyminen, hyväksytään. Pykälä 23, neuvotteluiden kirjaaminen, hyväksytään. Pykälä 24, työnantajan selvitys, hyväksytään. Luku 4, liikkeen luovutus ja organisaatiorakenteen muutos. Pykälä 25, tiedottaminen henkilöstön edustajille, hyväksytään. Pykälä 26, luovutuksen saajan velvollisuus vastata tarkentaviin kysymyksiin, hyväksytään. Pykälä 27, organisaatiorakenteen muuttaminen, hyväksytään. Luku 5, erinäiset säännökset. Pykälä 28, vapautustyöstä ja korvaukset, hyväksytään. Pykälä 29, oikeus käyttää asiantuntijoita, hyväksytään. Pykälä 30, irtisanomissuoja, hyväksytään.
Pykälä 31, sopimisoikeus, hyväksytään. Pykälä 32, suhde virka- ja työehtosopimuksen neuvottelumääräyksiin, hyväksytään. Pykälä 33, salassapito, hyväksytään. Pykälä 34, poikkeukset työnantajan tiedonantovelvollisuudesta, hyväksytään. Pykälä 35, hyvitys viranhaltijalle tai työntekijälle, hyväksytään. Pykälä 36, hyvityksen rahamäärän tarkistaminen, hyväksytään. Pykälä 37, rangaistusmääräykset, hyväksytään. Kuudes luku, voimaantulo ja siirtymäsäännökset, pykälä 38, voimaantulo, pykälä hyväksytään, pykälä 39, siirtymäsäännös, hyväksytään. Näin olemme hyväksyneet tämän esityksen valtioneuvostolle uudesta laista yhteistoiminnasta evankelis-luterilaisessa kirkossa. Ponsi 2. Lakivaliokunta päättäisi esittää valtioneuvostolle, että se ryhtyisi toimenpiteisiin sellaisen lain säätämiseksi, jolla muutetaan evankelis-luterilaisen kirkon viranhaltijasta annetun lain 48 pykälän 3. momentti, 50 pykälän 5. momentti ja 57 pykälän 2. momentti seuraavasti. Pykälä 42, lomautusmenettely. Tähän puheenvuoroja ei tule, eli hyväksytään. Pykälä 50, työllistymisvapaa ja työllistymistä edistävä valmennus tai koulutus. Hyväksytään. Pykälä 57, virkasuhteen päättämismenettely. Hyväksytään. Ja tässä on sitten tuo voimaantulosäännös, niin siinä ei ole päivämäärää, koska valtioneuvosto tämän sitten myöhemmin hyväksyy. Ponsi 2 on loppuun käsitelty. Sitten ponsi 3. Lakivaliokunta päättäisi esittää valtioneuvostolle, että se ryhtyisi toimenpiteisiin sellaisen lain säätämiseksi, jolla muutetaan rikoslain 47 luvun 4. pykälä sellaisena, kun se on laissa 1366/2021 seuraavasti. 47 luku työrikoksista 5. pykälä, työntekijöiden edustajien oikeuksien loukkaaminen. Tähän puheenvuoroja ei, eli tämä hyväksytään. Ja voimaantulopäiväys tulee myöhemmin valtioneuvostolta. Eli ponsi 3 on hyväksytty, ja sitten mennään ponteen 4. Lakivaliokunta päättäisi esittää valtioneuvostolle, että se ryhtyisi toimenpiteeseen sellaisen lain säätämiseksi, jolla muutetaan työterveyshuoltolain 11. pykälä 4. momentti sellaisena, kun se on laissa 76/2004 ja 1346/2021 seuraavasti. Eli täällä on puheenvuoropyyntö, edustaja Lumijärvi. Puheenjohtaja, oli varmaan lapsus siinä kolmannessa momentissa, kun puheenjohtaja sanoi, että lakivaliokunta päättäisi esittää valtioneuvostolle. Tarkoititte varmaan, että kirkolliskokous päättäisi esittää kolmannessa momentissa. Joo. Mutta lakivaliokuntahan tämän on niin kuin esittänyt ja sitten kirkolliskokous hyväksyy. Tekstissä kuitenkin lukee, että kirkolliskokous päättäisi. Anteeksi, edustaja Lumijärvi on täysin oikeassa. Eli lakivaliokunta esittää, että kirkolliskokous päättäisi. Kyllä. Eli tämä teksti on näissä kaikissa. Ja nyt sitten ollaan ponnessa 4, jossa lakivaliokunta esittää kirkolliskokoukselle, että se päättäisi esittää valtioneuvostolle, että se ryhtyisi toimenpiteeseen sellaisen lain säätämiseksi, jossa muutetaan tämä työterveyslaki
Ja 11 pykälässä ollaan menossa työterveyshuollon toimintasuunnitelma ja päihdeohjelma. Onko tähän puheenvuoroja? Ei. Eli tämä esitetään näin ja voimaantulopäivä jää auki. Eli ponsi 4 ollaan nyt hyväksytty. Mennään ponteen 5, jossa lakivaliokunta ehdottaa kirkolliskokoukselle, että se päättäisi esittää valtioneuvostolle, että se ryhtyisi toimenpiteisiin sellaisen lain säätämiseksi, jolla muutetaan yksityisyyden suojasta työelämässä annetun lain 4 pykälän 3 momentin ja 21 pykälän 1 momentti sellaisena kuin se on tuossa 2021 laissa seuraavasti. Ja tässä puheenvuoropyyntö, edustaja Saine. Arvoisa puheenjohtaja, tämä on hyvin nyt tekninen asia. Mä ajattelin, että tässä voisi mennä pelkää yksi ponsi ja käydä se tavallaan läpi, koska se on teknisesti, lisätään vaan se evankelis-luterilainen kirkko siihen, eikä niihin lakiteksteihin ei tule missään kohtaa mitään muuta muutosta. Mä ajattelin, että eikö se voisi mennä, että ponsi 2, onko puheenvuoroja, hyväksytään, ponsi 3, se olisi hiukan nopeampaa kaikille. Ihan tämmöinen tekninen muutos vaan tässä. Kiitos neuvosta. Eli mennään edelleen. Ponsi 5 ja pykälässä 4. Mä kuitenkin haluan, että jos tässä jotakin tulee näissä puheenvuoropyyntöjä, niin käydään tämä nyt näin läpi. Onko tähän muutoksia? Ei. Eli ponsi 5 hyväksytty. Mennään ponteen 6, jossa lakivaliokunta ehdottaa, että kirkolliskokous päättäisi esittää valtioneuvostolle, että se ryhtyisi toimenpiteeseen sellaisen lain säätämisessä, jossa muutetaan opintovapaan vapaalain 9. pykälää. Pykälä on kerrottu. Onko tähän muutosesityksiä? Ei. Eli ponsi 6 hyväksytään. Ponsi 7. Lakivaliokunta esittää kirkolliskokoukselle, että päättäisi esittää valtioneuvostolle, että se ryhtyisi toimenpiteeseen sellaisen lain säätämisessä, jossa muutetaan sähköisen viestinnän palveluista annetun lain pykäliä. Pykälä 148. Onko tässä puheenvuoropyyntöjä? Ei. Pykälä 153. Ei ole puheenvuoropyyntöjä, ja nämä hyväksytään lakivaliokunnan esityksen mukaisesti näin. Ponsi 8. Lakivaliokunta päättää esittää kirkolliskokoukselle, että se esittää valtioneuvostolle, että ryhdytään toimenpiteeseen sellaisen lain säätämiseksi, jossa muutetaan taloudellisesti tuetusta ammatillisen osaamisen kehittämisestä annetun lain 3 pykälää ja 12 momenttia. 3. pykälä. Hyväksytään näin. Ponsi 9. Lakivaliokunta esittää kirkolliskokoukselle, että se päättäisi esittää valtioneuvostolle, että se ryhtyisi toimenpiteisiin sellaisen lain säätämisessä, jossa muutetaan työvoimapalveluiden järjestämisestä annetun lain 140 pykälän 1 momentin 2 kohtaa. Ja tämä on työvoimaviranomaiset tehtävät muutosturvan toteuttamiseksi. Onko tähän puheenvuoropyyntöjä? Ei, eli ponsi 9 hyväksytään näin. Ponsi 10. Tässä lakivaliokunta esittää kirkolliskokoukselle, että se päättäisi esittää valtioneuvosta, että se ryhtyisi toimenpiteeseen sellaisen lain säätämisessä, jolla muutetaan työsopimuslain 7 luvun 13 pykälän 4 momentin sellaisena kuin se on
laissa 1339/2021 seuraavasti. Ja siinä on 7. luku työsopimuksen irtisanomisperusteet ja 13. pykälä. Tähän ei puheenvuoropyyntöjä, eli hyväksytään näin. Näissä nämä voimaantulosäädökset jäävät auki. Sitten on ponsi 11, jossa lakivaliokunta päättää esittää kirkolliskokoukselle, että valtioneuvosto ryhtyisi toimenpiteeseen sellaisen lain säätämiseen, jossa muutetaan tuloverolain 80 pykälän 8. kohtaa. Ja siinä on tämä pykälä 80, verovapaat vakuutus- ja vahingonkorvaukset. Onko tähän puheenvuoropyyntöjä? Ei. Eli hyväksytty ja voimaantulosäädös jää auki päivämäärän kohdalta. Näin. Eli tämä lakivaliokunnan mietintö, jossa oli siis talousvaliokunnan lausunto mukana, on tullut näin hyväksytyksi ilman muutoksia. Täällä on pyydetty 10 minuutin taukoa, eli täysistunto keskeytetään pieneksi tauksi. Voi jalotella ja jatketaan 10.15.
Täysistunto jatkuu. Tässä välissä on tullut vielä yksi lomapyyntö, jonka luen tässä. Pyydän lupaa poissaoloon kirkolliskokouksen työstä tiistaina 7.11. kello 16.30-18 toisen seurakunnallisen luottamustehtävän hoitamista varten. Jouko Jääskeläinen, myönnetään Peviljas. Otetaan käsiteltäväksi päiväjärjestyksen asia numero 4. Yhtymäseurakunnassa yhden lipun vaaliin. Valmeden röstsedel i Börsemlingar i Zürklika Samvelligheter. Tämä on yleisvaliokunnan mietintö 2/2023. Almenna utskottes betänkande 2023 om ombudsinitiativ 3/2023 till kyrkomötet. Ja tästä aloitamme yleiskeskustelun. Siinä voi ottaa kantaa myös ponsiesityksen, jotka sitten käsitellään yksityiskohtaisesti yleiskeskustelun jälkeen. Almen diskussion inleds ja ensimmäisen puheenvuoron käyttää edustaja Koskelo, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kirkolliskokouskaverit, yhtymäseurakunnan yhden lipun vaali. Aloitteen pääasiallinen sisältö koskee seurakuntayhtymiin kuuluvien seurakuntien vaalitavan muuttamista kahden lipun sijasta yhden lipun vaaliin siirtymistä. Aloitteessa ehdotetaan, että yhden lipun vaalissa valittaisiin seurakuntaneuvostot. Seurakuntaneuvostot valitsisivat keskuudestaan yhteisen kirkkovaltuuston. Toisena vaihtoehtona yhden vaalilipun käyttöön ehdotetaan vaalitapaa, jossa saman ehdokkaan täytyy asettua sekä yhteisen kirkkoneuvoston että seurakuntaneuvoston ehdokkaaksi. Näillä ehdotuksilla aloitteen allekirjoittajat pyrkivät selkeään yhden lipun vaaliin, jolloin mahdollinen sekaannus vaaleissa vähenisi ja hylättyjen äänien määrä myös vähenisi. Yleisvaliokunta on kuullut asiantuntijoina kansliapäällikkö Pekka Huokunnaa, kirkkoneuvos Pirjo Pihlajaa, lakivaliokunnan puheenjohtaja Antti Savelaa ja yhtä aloitteen allekirjoittajaa kirkolliskokousedustaja Viikin Vuorta. Kiitän asiantuntijuudestanne. Erityisesti kiitän kansliapäällikkö Huokunnaa ja lakivaliokunnan puheenjohtajaa Savelaa. Yhden ja kahden vaalilipun ongelma on ollut kirkolliskokouksessa ja yhden ja kahden vaalilipun ongelma on ollut kirkolliskokouksen ja hallinnollisten elinten käsiteltävänä useita kertoja viime vuosikymmenten aikana. Seurakuntayhtymää on alkuvaan tarkoitettu saman kunnan alueella toimivan seurakunnan taloudelliseksi yhteenliittymäksi, joka kirjattiin kirkkolakiin 1908. Seurakuntien yhteinen toiminta saatettiin kirkkolain piiriin vuonna 1975, eli 48 vuotta sitten. Silloin perustettiin uusi hallinto, eli kirkkoneuvosto, jolle annettiin yksittäisiä seurakunnan kirkkoneuvoston tehtäviä seurakuntayhtymässä. Vuosien välillä 1968-2015 on valmistunut useita mietintöjä seurakunnan hallinnon uudistamisesta. Viimeksi seurakuntavaalikäytäntöjen kehittämistä on käsitelty edustaja-aloitteen pohjalta vuonna 2016.
lukuisat samansisältöiset aloitteet vuosien ja vuosikymmenen aikana kertovat siitä, että nykyinen vaalitapa koetaan ongelmalliseksi seurakuntayhtymien seurakunnissa. Meillä on tällä hetkellä 30 seurakuntayhtymää, joihin kuuluu 137 seurakuntaa, eli reilu kolmannes kaikista seurakunnista. Yhtymäseurakuntien, kirkkovaltuustojen ja seurakuntaneuvostojen vaaleissa on viime vuosina hylätty annettuja ääniä. Koottua tietoa ei ole olemassa siitä, mitkä syyt ovat vaikuttaneet hylättyihin ääniin ja kuinka paljon niitä todellisuudessa on. On lisäksi ilmeistä, että seurakuntayhtymän luonnetta ei tunneta riittävän hyvin, ja vaikka siirryttäisiin yhden lipun vaaliin, ongelma ei kokonaisuudessaan poistuisi. Haasteita aiheuttaa myös se, että sama henkilö ei ole välttämättä kiinnostunut olemaan ehdokkaana sekä seurakuntaneuvostoon ja kirkkovaltuustoon, johon se tulisi aloitteen toteutuessa pakotettua. Valiokunta korostaa, että seurakuntaa ei tule pitää vain taloudellisena yksikkönä. Seurakunta on kirkon toiminnan perusyksikkö. Seurakuntavaalit ovat tärkeä osa kirkon toimintaa, siksi vaalijärjestelmän mahdollisia muutoksia ei pidä perustella esimerkiksi taloudellisella säästöillä. Edustaja-aloitteen yhtenä huolenaiheena on hylättyjen äänien määrä. Vaalien demokratian toteutumisen kannalta on ongelmallista, jos vaaleissa toistuvasti hylätään äänestyslippuja ja sen mahdollista seurauksista ei ole tutkittua tietoa tai tilastoja. On ilmennyt tilanteita, joissa seurakuntalainen äänestää ehdokasta seurakuntayhtymän toisesta seurakunnasta. Ja nyt tähän sen verran pysähdytä, että tämä on iso ongelma. Minä esimerkiksi Lahden papiston jututin tältä kohdalta. Ja yksi iso ongelma on se, että vaikka Launeen seurakunnassa olevaa ehdokasta äänestetään muista seurakunnista. Siellä joku vanhus soittaa, että täällä on hyvä ehdokas, että äänestä ja tuossa on numero ja se numero ei ole yhtään kellään. Ja pitää muistaa, että myös niissä seurakunnissa, jotka eivät kuulu yhtymiin, on hylättyjä ääniä. Nollatoleranssiin koskaan ei tulla pääsemään. Lisäksi edustaja-aloitteessa todetaan, että kahden lipun vaalitapa alentaisi äänestysaktiivisuutta. Aloitteessa ei kuitenkaan osoiteta, mihin tämä arvio todellisuudessa perustuu. Vaalitavan muuttamisen harkittaessa on syytä tiedostaa se, että seurakuntayhtymissä seurakunnat ovat itsenäisiä ja edelleen yhtymässä monessa suhteessa riippumattomia viranomaisia omine lakisääteisine tehtävineen. Nousee kysymys, voiko vaalitavan muuttaminen ehdotetulla tavalla vaikuttaa siihen, että seurakuntien autonomia suhteessa yhtymähallintoon kaventuisi nykyisestään, kun viranomaiset näyttäisivät yhden vaalilipun ja yhden vaalin myötä jossakin määrin samansuuntaisilta ja samanarvoisilta toisiinsa verrattuna. Edustaja-aloitteen ensimmäisen vaihtoehdon mukaan seurakuntayhtymän keskeinen vallankäyttäjä, yhteinen kirkkoneuvosto, valittaisiin jatkossa välillisellä vaalilla. Tämä on periaatteellisesti merkittävä muutos ja samalla heikennys vaalien demokraattisuuteen. Demokratian toteutumisen kannalta on yleensä pidetty hyvin tärkeänä, että verotuksesta päättävää elin valitaan suoralla vaalilla. Aloitteen ongelmallinen kohta molemmissa vaihtoehdoissa on ehdokkaan näkökulmasta se, että hän voi päätyä äänestysmenettelystä johtuen päätöksentekoelimiin, johon hän ei halua, ei ole kiinnostunut eikä sitoutunut. Aloitetta voidaan pitää ongelmallisena yhdenvertaisuuden kannalta verrattaessa tällaista ehdokasta sellaiseen ehdokkaaseen, joka haluaa tulla valituksi molempiin toimielimiin. Valiokunnan mielestä ehdotuksen muutokset eivät toisi selkeyttä nykyiseen vaalitapaan, vaikka siirryttäisiin yhden lipun vaaliin.
Jos vaalitapaa muutettaisiin edustaja-aloitteen mukaisesti, tulisi ennen sitä arvioida, olisiko sillä heijastusvaikutuksia hiippakunta- ja kirkolliskokousvaaleihin. Lisäksi tulisi tehdä laaja vaikutusarviointi. Todettakoon, että molemmat ehdotukset vaatisivat muutoksen kirkkolainsäädäntöön, vaaliohjeistuksen uudistamista, vaalitoimintojen koulutusta ja sitten todennäköisesti tämä vaatisi 3/4 määräenemmistön tässä salissa. Valiokunnan kanta. Valiokunta pitää yhden vaalilipun mallia mahdollisena, mutta se edellyttää toisaalta selvitystä hylättyjen äänien määristä ja vaikutuksesta vaalien tuloksiin ja äänestyskäyttäytymiseen, sekä toisaalta merkittäviä muutoksia kirkkolainsäädäntöön ja vaaliohjeistukseen. Yhden vaalilipun malli aiheuttaisi muutoksen yhdenvertaisuuden toteutumisessa hiippakuntavaltuuston ja kirkolliskokouksen vaalissa. Valiokunnan käsityksen mukaan asia on ratkaistavissa tulevan mahdollisen rakenneuudistuksen yhteydessä. Ponnet. Valiokunnan ponnet, eli ensimmäinen, esittää aloitteen jättämistä raukeamaan. Toinen ponsi pyytää kirkkohallitusta laatimaan selvityksen kaikkien seurakuntayhtymien vaaleissa hylätyistä äänistä, niiden syistä ja vaikutuksesta. Ja kolmas ponsi pyytää kirkkohallitusta selvittämään yhden äänilipun käyttöä mahdollisen tulevan rakenneuudistuksen yhteydessä. Yleiskeskustelu jatkuu. Edustaja Kaisanlahti. Arvoisa puheenjohtaja, sisaret ja veljet Jeesuksessa Kristuksessa. Olen koko kirkolliskokoustoimintani ajan vastustanut kaikkia aloitteita, jotka pyrkivät erilaisten vaalien määrän vähentämiseen. Ja jos vaikka kävisi niin, että ensi talven kirkolliskokousvaaleissa äänestäjät minut pudottavat, niin tulinpa nyt vielä viimeisen kerran tänne puhujalavalle vastustamaan vaalien vähentämistä. Muistan jo ensimmäiseltä istuntokaudeltani jonkun edustajakollegan lausuneen: jos demokratia toimii kirkossa huonosti, ratkaisu siihen ei ole se, että se lopetetaan kokonaan. Se, että seurakuntalaiset eivät saisi yhtymissä enää valita kirkkovaltuustoa, budjettivaltaa käyttävää ja verotuksesta päättävää toimielintä, tuntuisi minusta kuin askeleelta taaksepäin. Ainakaan äänestysmenettelyn hankaluus tai kaksien äänestysten kulut eivät tunnu riittäviltä perusteilta. Tuskinpa ne toiset äänestysliput niin mahdottomia maksavat. Se on varmasti totta, että tavallinen seurakuntalainen tuntee keskimäärin melko heikosti seurakuntayhtymän hallintorakennetta. Mutta onko tämä todella syy siihen, että ei haluta käydä äänestämässä? Kyllä kai syyt piilevät kuitenkin siinä, että vaaleja ylipäätään ei koeta itselle merkityksellisiksi. Minun on vaikea ymmärtää, että miten tämä kahden äänestyksen käyminen yhtä aikaa on joillekin niin suuri ongelma, kun monessa maailman maassa valitaan samoissa vaalitoimituksissa vaikka kuinka monta toimielintä yhtä aikaa, presidentistä paikallishallintoon. Sielläkin se onnistuu, vieläpä maissa, joiden koulutustaso ja jopa lukutaito keskimäärin on aivan toisella tasolla kuin täällä meillä. Ja meillä Suomessakin kuntavaalit ja aluevaalit tullaan jatkossa käymään yhtä aikaa. Äänestysmenettelyn teknistä puolta voidaan kehittää, jos niin tahdotaan, ja toivon edelleen, että yhtymille voitaisiin tulevaisuudessa painattaa sellainen äänestyslappu, siis se fyysinen paperi, jossa on kaksi ympyrää. Toiseen tulisi seurakuntaneuvostoon ja toiseen kirkkovaltuuston äänestettävän numero. Totta kai virheellisiä ääniä voi tulla kaikissa vaihtoehdoissa, mutta sekin kuuluu demokratiaan. Aikanaan laitoin seurakuntavaalissa mainoksen Lapin kansaan,
yhdessä ystäväni kanssa. Tämä ystäväni oli ehdolla Rovaniemellä ja minä olin Kemijärvellä. Vaikka mainoksessa oli selkeästi ilmoitettu, missä seurakunnassa olemme ehdolla, niin sain sittemmin kuulla, että eräässä Länsi-Lapin seurakunnassa joku iäkäs pariskunta oli käynyt äänestämässä ja velvollisuutensa suoritettuaan todennut läheisilleen, että siis tähän minun ystävääni viitaten, että me äänestettiin sitä tyttöä, joka näytti niin sympaattiselta siinä lehtimainoksessa. Nekin äänet tulivat lasketuksi, vaikka sillä ehdokasnumerolla tuossa kyseisessä seurakunnassa sattuikin ehdokkaana olemaan muistaakseni hyvin toisenlaista ideologista ja teologista linjaa edustanut henkilö. Hyvät ystävät, kirkko ei tietenkään siinä mielessä ole demokratia, että voisi vanhan iskulauseen sanoin todeta, kansan tahto on korkein laki. Raamattu, Jumalan sana, on kirkon ylin auktoriteetti, ja kaikessa päätöksenteossa meidän puutteellisten ihmisten tulisi ennen kaikkea etsiä sitä, mikä on Herramme tahto. En tarkoita tällä, että joku tapa järjestää seurakuntavaalit olisi jotenkin hurskaampi tai kristillisempi kuin toinen. Eivätköhän kaikki esitetyt vaihtoehdot kristilliseen kirkkoon sovi. Mutta äänestysprosentin alhaisuuteenkin viime kädessä ratkaisu löytyy siitä, että kirkon perussanoma tulisi ihmisille tärkeämmäksi. Kun Jeesus tulee rakkaaksi ja kun ihminen tulee herätykseen tämän kansankirkkomme piirissä, niin kyllä kirkkokin silloin tulee hänelle läheisemmäksi. Ja silloin hän ehkä todennäköisemmin myös käy seurakuntavaaleissakin äänestämässä. Kiitos. Edustaja Välimäki. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät edustajat. Yleisvaliokunta on mietinnössään tunnistanut tämän yhtymäseurakuntien vaalijärjestelmään liittyviä kompastuskiviä, joista kahden erillisen vaalin toimittamiseen liittyvät hankaluudet ovat niitä polttavampia vaalista toiseen. Nostan tästä mietinnöstä esille vain pari sisällöllistä asiaa. Mietinnössä todetaan, että kahden vaalin käytäntö seurakuntayhtymistä koskettaa vain pientä joukkoa seurakuntia, noin kolmasosa. Pidän ongelmallisena näkemystä siitä, että seurakuntalaisen mahdollisuus varmistua oman ehdokkaansa äänestämisestä toteutuisi heikommin yhtymäseurakunnissa kuin yhden seurakunnan vaaleissa. Demokraattinen prosessi tulee olla yhtä hyvin toteutuva kaikissa seurakunnissa ja kaikille äänestäjille. Yhtään ääntä ei saa hylätä sen takia, että me olemme tehneet äänestysmenettelystä hankalan ja työläin yhtymäseurakunnille. Toisaalta mietinnössä aivan oikein huomioidaan, että kirkossa ei ole systemaattisesti kerättyä näyttöä hylätyistä äänistä koko maan tasolla. Tästä varmistuin itse, kun selvittelin hylättyjen äänten määrää aloitetta valmistellessa. Tätä systemaattista tiedonkeruuta on syytä kehittää. Mietinnössä kaivattua lisätietoa nykyisen järjestelmän vaikutuksesta tähän äänestysaktiivisuuteen ja muista käytännön havainnoista olisi toki voinut kysyä valiokunnan kuulemisessa yhtymäseurakuntien vaaleja toimittaneilta henkilöiltä. He ovat asiantuntijoita. Myös me aloitteen allekirjoittajat olisimme olleet käytettävissä. Vaalijärjestelmän hankaluus on ollut pitkään tiedossa ja lukemani perusteella jokaisessa asiaa koskevassa mietinnössä kehoitetaan tehostamaan neuvontaa ja opastusta sekä vaalivirkailijoiden koulutusta. Näin on myös tehty, mutta se ei suinkaan ole ratkaissut ongelmaa. Ongelman varsinaiseen syyhyn ei vieläkään ole löydetty ratkaisukeinoja. Asia palannee kirkolliskokouksen asialistalle tulevaisuudessakin. Kiitos. Edustaja Vuori. Kiitos puheenjohtaja. Liityn näihin edustaja Välimäen hyviin huomioihin. Muutama lisää huomio. Toki valiokunta on tunnistanut tässä näitä haasteita, mitä meidän vaalimenettelyymme liittyy, ja niitä on myös monissa aikaisemmissa selvitystöissä havainnoitu, mutta siitä huolimatta sanoisin, että tämä ongelma on kyllä äänten hylkäysprosentin kohdalla niin iso, että me emme voi piiloutua sen taakse, että
että tuota, ongelma on liian vaikea ratkaistavaksi, vaan kyllä tähän nyt tarvittaisiin aika ennakkoluulotonta ajattelua. Tässäkin keskustelussa on jo tullut näitä muutamia. Nostan lisäksi esille, että tuota, esimerkiksi sähköisen äänestyksenkin selvittäminen tässä jatkovalmistelussa voisi olla yksi osa ratkaisua. Mutta joka tapauksessa olisin vielä kysynyt näistä tuota valiokunnan ponsista, että kun valiokunta tässä esittää aloitteen jättämistä raukeamaan, mutta samanaikaisesti esittää, että kirkkohallitukselta pyydettäisiin toimia, niin oliko tässä valiokunnalla minkälainen niin kuin logiikka takana, koska sinällään jos kuitenkin halutaan toimeksianto antaa, niin onko se tarpeen sitten jättää aloitetta raukeamaan? Ja tota, sitten pahoittelen, en tätä huomannut etukäteen, että minut on tänne merkitty kuulluksi henkilöksi, mutta käsitykseni mukaan kävin toisesta aloitteesta valiokunnassa kuultavana, mutta tästä aloitteesta en käsittääkseni ollut kuultavana. Kiitos. Edustaja Pesonen. Arvoisa puheenjohtaja, yhdyn edellisten edustajien kannanottoihin ja ymmärrän, että tämä asia ei ole helposti ratkaistavissa ja tähän liittyy toki niin kuin nimenomaan tämmöiseen äänestämiseen liittyviä perustavia oikeuksia, että miten tehtiin toisin tai toisin, niin voi tulla ongelmia. Mutta nyt puhun enemmän subjektiivisesta näkökulmasta. Itse olen niitä, jotka toimittaa näitä vaaleja isossa seurakuntayhtymän seurakunnassa ja ehkä siksi kiinnitän huomiota nyt tähän valiokunnan arviointiosuuteen. Ensinnäkin siellä on lause tällä tavalla, että seurakuntayhtymä kuuluu vain muutamia kymmeniä seurakuntia, tai viitataanko tässä seurakuntayhtymän talouksiin sitten. Mutta joka tapauksessa, niin kuin puheenjohtajan esittelypuheenvuorosta ja kuulimme, niin tuo määrä on paljon suurempi, eli tämä koskettaa oikeasti hyvin montaa seurakuntaa. Ja lisäksi näin tuntumalla ymmärrämme, että ne seurakunnat, joita se koskettaa, ovat niitä, joissa itse asiassa äänestäjiä on paljon, siis seurakuntalaisia on erityisen paljon. Toinen näkökulma on se, että kun siellä viitataan siihen, että ei ole opastamista niin kuin näissä seurakuntayhtymissä, sitä on tehty valtavan paljon ja siihen on kiinnitetty huomiota melkein kädestä pitäen, ymmärretään tietenkin vaalisalaisuus ja muut. Ja siitä huolimatta se, miten näin subjektiivisesti voi sanoa, niin se hylättyjen äänien määrä tämän syyn takia on merkittävä ja niin merkittävä, että se minun näkemyksen mukaan subjektiivisesti ajatellen toki vaikuttaa vaalin lopputulokseen. Eli tämä on kysymys, johon pitää löytää ratkaisu myös tulevaisuudessa. Eli kun arvioinnissa otettiin kantaa myös siihen, että onko tämä tarpeeksi hyvä syy viedä asiaa eteenpäin ja tehdä muutoksia, niin lyhyesti sanottuna on. Edustaja Kortelainen. Demokratian fundamentteihin kuuluu, että tili- ja vastuuvapauden myöntää ja verotuksesta päättää suoralla kansanvaalilla valittu päättävä elin. Jos seurakuntaneuvostot valitsevat yhteisen kirkkovaltuuston, tämä ei toteudu. Jos taas yhteinen kirkkovaltuusto valitsee seurakuntaneuvostot, seurakuntien itsemääräämisoikeutta kavennetaan. Pitäisi siis ensin päättää, mistä ollaan valmiita luopumaan, demokratian fundamenteista vai seurakuntien itsenäisyydestä, ennen kuin lähdetään muuttamaan vaalijärjestelmäämme tai tekemään kirkollisen hallinnon rakenneuudistusta. Edustaja Okkonen. Kiitokset, puheenjohtaja. Kuten edustaja Välimäki huomioi, hylättyjen lippujen määrän syyt on syytä selvittää. Ja pelkään, että yksi syy voi olla ihan tekninen. Toisin kuin valtiollisissa ja kunnallisissa vaaleissa, ennakkoäänestyksessä äänestysliput leimataan ennen kuin ne sujautetaan kuoreen. Seurakunnan vaaleissa äänestysliput leimataan vasta sitten, kun niitä aletaan laskea, kun kuoret revitään auki. On olemassa tapahtumia, jossa kuoresta otetut vaaliliput sujautetaan uurnaan ilman leimaamista. Kuinka iso osa tämä on, en osaa sanoa, mutta tiedän, että näin on tapahtunut. Halutaanko tästä käydä vielä yleiskeskustelua? En näe puheenvuoropyyntöjä. Ja yleiskeskustelun aikana ei ole tullut myöskään
ponsia niin kuin, tai muutosehdotuksia ponsiin. Edustaja Vuori. Kiitos puheenjohtaja. Ehkä olisin vielä palannut siihen kysymykseeni, mutta sikäli jos siihen ei vastausta ole tarjolla, niin olisin kyllä tekemässä tuohon ponteen yksi hylkäysesityksen. Haluaako yleisvaliokunnan puheenjohtaja vastata edustaja Vuoren kysymykseen? Joo, arvoisa puheenjohtaja. No meidän kirjoitukset, mitä tuolla on, niin me on kuultu asiantuntijoita ja se tulee perustuu asiantuntijalausuntoon. Ja näin me olen ymmärtänyt sekä meidän iltakoulussa että meidän asiantuntijalausunnon kautta, että siellä on tulossa, valmistellaan mahdollisesti uutta isoa muutosta tähän seurakuntarakenteeseen ja siinä yhteydessä tulee ratkaistua. Sitten haluaisin tässä sanoa, että on, kyllä me kuultiin edustaja Vuorta nimenomaan tässä asiassa, en tiedä mitä hän sitten vastasi, mutta nimenomaan tämän asian kohdalla minä olen ihan varma, että me otettiin hänet kuultavaksi ja kysymys oli tästä asiasta. Edustaja Vuori. Kiitos puheenjohtaja. Tiedä, kannattaako tähän kauhean syvälle mennä, mutta käsitykseni mukaan olin kuultavana niin omasta edustaja-aloitteestani, joka koski luottamushenkilöiden jäsenmäärä sääntelyn muuttamista, että nyt täytyy kyllä sanoa, että en kyllä muista kuuleeni sen kuulemisen aikana, joka on ainoa kerta, jolloin olen yleisvaliokunnassa käynyt, niin yhtään kysymystä tästä aloitteesta, mutta saatan toki muistaa väärin. Edustaja Välimäki. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan edustaja Vuoren hylkäysehdotusta. Onko edustaja Vuori tehnyt muutosesityksen? Se pitäisi tulla kirjallisena tänne sitten ponsien aikana, mutta voitko täydentää, että edustaja Savela. Arvoisa puheenjohtaja, tuo edustaja Vuoren kysymys on ihan oikeutettu. Sinällään voi ajatella näin, että noiden ponsien osalta on vähän tällaista epämääräisyyttä, mutta jos me luemme täällä, kerrotaan tästä aloitteen ikään kuin esitystä, ja siinä siis pyydetään kirkkohallitusta ryhtymään tarvittaviin säädösvalmisteluihin, jotta vuoden 2026 seurakuntavaalit toimitettaisiin yhtenä vaalina myös seurakuntayhtymissä, niin tavallaan tämä esitys jäisi niin kuin raukeamaan, ja sen sijasta tulisi nämä kaksi muuta pontta, jotka veisivät tätä asiaa vähän eri tulokulmasta eteenpäin, niin itse ajattelisin, että tämä on ihan sinällä looginen tämä valiokunnan ponsiesitys. Edustaja Rantala. Puheenjohtaja, mikäli edustaja Vuori on jo esityksensä tehnyt, niin kannatan Vuoren esitystä ensimmäisen ponnen hylkäämisestä. Edustaja Mithiku. Kiitos, kannatan myös tätä Vuoren esitystä ja sitten toisekseen ihan näiden niin kuin käytäntöjen mukaan, niin toivoisin, että kuulluksi ei merkata ihmisiä, joita ei ole kuultu, eli kyllä meillä täytyy olla myös oikeus tietää, jos meitä on kuultu, jos tämä aloitteesta, että se myös poistetaan sieltä kuuluista, kun se ilmiselvästi on virheellinen. Edustaja Jalava. Ja arvoisa puheenjohtaja, kannatan myös tätä Vuoren esitystä, jonka hän ilmeisesti juuri jättää. Mutta minulla on omia kokemuksia vaalien toimittamisesta seurakuntayhtymässä, ja se on kyllä todellinen ongelma, että en pidä siitä, että siitä ajatellaan, että sellaista sattuu tai että se on liian vaikea ratkaista. Että silloin esimerkiksi Lahden seurakuntayhtymässä arvioitiin jonain vuonna, että se vaikutti monen tai useamman edustajan valintaan. Että se on kyllä ihan vakava demokratian ongelma. Kiitos. Piispa Keskitalo. Puheenjohtaja. Varmistan vielä, että olemmeko yleiskeskustelussa vai siirrymmekö jo ensimmäisen ponnen käsittelyyn? Olemme edelleen yleiskeskustelussa. Kiitos. Sitten nyt kiinnittäisin huomiota tuohon kolmannen ponnen muotoiluun. Se kirkkohallitukselle
siinä esitettävä lisäselvitystehtävä sidotaan mahdolliseen tulevaan rakenneuudistukseen. Tästähän ei ole päätetty, että sellaista aloitettaisiinkaan. Eli jos sitä ei nyt aloiteta, niin vähän kyseenalaistuu myöskin tämä tässä kolmannessa vuodessa annettava jatkotehtävä. Eli nyt tässä pohdin, onko tätä tarkoituksenmukaista sitoa tähän mahdolliseen rakenneuudistukseen. Eli ollaan edelleen vielä yleiskeskustelussa, ja jos tulee näihin ponsiin muutosesityksiä, niin toivon sitten, että ponsien kohdalla tehdään ne muutosesitykset. Edustaja Ansaharju. Arvoisa puheenjohtaja, yleisvaliokunnan jäsenenä sanoisin sen verran, että hyvin paljon keskusteltiin siitä, että kuinka suuri vaikutus tällä kahden lipun vaalilla nimenomaan on näihin hylättyihin ääniin tai niiden määrään. Ja siitä on, saatiin semmoinen selvitys, että se tieto on olemassa, mutta sitä ei ole koskaan kerätty niin, että voitaisiin vetää johtopäätöksiä todella siitä, että kuinka merkittävä epäkohta se on. Ja nämä meidän ponsiesitykset lähtee siitä, että ennen kuin semmoinen selvitys on tehty, käytetään sitä tietoa, joka on olemassa, niin ei kannata lähteä tekemään muutoksia tähän vaalijärjestelmään. Tehdään se mieluummin sitten tutkitun tiedon pohjalta. Onko vielä yleiskeskusteluun puheenvuoropyyntöjä? En näe, eli yleiskeskustelu päättyy ja mennään yksityiskohtaisiin ponsien käsittelyyn. Ja nyt tarkennan vielä valiokunnalta, kun tässä lukee ponnessa, että valiokunta esittää. Ja sitten on 1, 2, 3, niin onko nyt näin kuitenkin, että valiokunta esittää, että kirkolliskokous tekee nämä päätökset? Varmastikin on näin. Näen nyökyttelyä. Elikkä ponsi 1 kuuluisi siis näin, että valiokunta esittää, että kirkolliskokous jättää aloitteen raukeamaan. Ja tähän sitten puheenvuoropyyntöjä. Edustaja Vuori. Kiitos puheenjohtaja. Esitän, että tämä ponsi hylätään. Edustaja Rantala. Kannatan edustaja Vuoren esitystä. Edustaja Välimäki. Kannatan edustaja Vuoren näkemystä tai esitystä. Haluaako vielä muut kannattaa? Edustaja Jalava. Kannatan edustaja Vuoren esitystä. Eli keskustelu ykkösponnesta on päättynyt ja on tullut valiokunnan esityksestä poikkeava esitys, eli edustaja Vuori on esittänyt, että ponsi 1, että esitys, esitän, että niin, ponsi 1 hylätään. Anteeksi, luen huonosti käsialasi. Ponsi 1 hylätään. Eli teen seuraavan äänestysesityksen, jotka kannattavat valiokunnan esitystä, eli että aloite jätetään raukeamaan, äänestävät jaa, ja jotka kannattavat edustaja Vuoren esitystä, äänestävät ei. Edustaja Lumijärvi. Anteeksi, ei kuule. Kuuluuko nyt? Puheenjohtaja, varmistaakseni haluaisin kysyä, että mitä käytännössä tarkoittaa, jos edustaja Vuoren esitys tulee hyväksytyksi, mitä sitten tapahtuu? Eli nämä ponnet 2 ja 3 mahdollisesti tulee voimaan, mutta tapahtuuko jotain
muuta niin kuin merkittävää, missä tämä, miten tämä asia etenee sitten, kun kirkolliskokouskausi päättyy? Haluaako joku vastata tähän asiaan? Se on juuri näin, että kirkolliskokouskausi päättyy. Haluaako joku vastata tähän? Haluaako edustaja Vuori täydentää esitystään? Edustaja Vuori. Jos saadaan, ja kiitos. Toki kun toimeksiannot menevät kirkkohallitukselle, niin varmaankin kirkkohallitus on paras kertomaan, miten se kirkolliskokouksen päätöksiä tulkitsee, mutta käsittääkseni tässä on nyt kysymys ennen kaikkea siitä, että tämä painotus tässä päätöksessä muuttuisi enemmän niin kuin myönteisempään suuntaan, ja siihen oma esitykseni tähtää. Itse myös tulkitsen sillä tavalla, että jos ponsi 1 hylätään, meillä on kuitenkin ponsi 2 ja 3, ja ne menevät sitten tietenkin eteenpäin. Eli äänestys voi ilmeisesti alkaa. Onko valmis? Eli toistan vielä tämä äänestys käyttäytymisen, eli valiokunnan esitys, että aloite jätetään raukeamaan, on jaa, ja edustaja Vuoren esitys on ei. Äänestys päättyy ja jaa-ääniä on annettu 46, tyhjiä 5 ja edustaja Vuoren ei-ääniä on 52. Eli ponsi 1 hylätään. Mennään ponteen 2. Jossa valiokunta esittää, että kirkolliskokous pyytää kirkkohallitusta laatimaan selvityksen kaikista seurakuntayhtymien vaaleissa hylätyistä äänistä ja niiden syistä ja vaikutuksista. Halutaanko tästä käyttää puheenvuoroja? Ei, eli ponsi 2 hyväksytään. Ponsi 3. Valiokunta esittää tässä, että kirkolliskokous pyytää kirkkohallitusta selvittämään yhden äänestyslipun käytäntöä mahdollisen tulevan rakenneuudistuksen yhteydessä. Piispa Keskitalo. Tässä vähän nyt pohdiskelin sitä, että onko nyt vastaesitykselle tarvetta. Toki toivoisin, että jos nyt sitten sitä mahdollista tulevaa rakenneuudistusta ei tulisi, niin kirkkohallitus kuitenkin tulkitsisi sitä niin, että tämä ei nyt raukea, tämä kolmas ponsi. Mutta kyllähän ponnet pitäisivät, niiden pitäisi olla sillä tavalla selkeitä, että ne eivät jätä kovin paljon tulkinnanvaraa. Siksi esitän, että ponnesta pois, sen kolmannen ponnen lopusta poistetaan sanat mahdollisen tulevan rakenneuudistuksen yhteydessä, jolloin kolmas ponsi kuuluisi pyytää kirkkohallitusta selvittämään yhden äänestyslipun käytäntöä. Pyytäisin kirjallisena. Edustaja Järvinen, eli keskustellaan ponnesta 3. Edustaja Järvinen. Kannatan piispa Keskitalon tekemää muutosesitystä. Edustaja Kuisma. Kannatan piispa Keskitalon tekemään muutosesitystä, koska se tekisi myös päätökset paljon ryhdikkäämmin. Edustaja Aakula. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan piispa Keskitalon tekemään muutosesitystä. Edustaja Saine. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan myöskin tehtyä muutosesitystä. VS Kirkkoneuvos Virtaniemi. Arvoisa puheenjohtaja, hieman huolestuttaa se, että jos
poistetaan ponnesta 3 tämän mahdollisen tulevan rakenneuudistuksen yhteydessä. Se luettaisiin niin, että sitten jo vuoden 2026 vaalit voitaisiin toteuttaa yhden lipun vaalina nyt, kun tätä ykköspontta ei hyväksytty. Joten toivoisin, että siihen saataisiin ainakin sitten väljennys, koska aikataulu, niin kuin täällä valiokunta toteaa, voi asian valmistelu ja päätöksenteon vaatimana ja huomioon ottaen osoittautua liian kireäksi. Vastauspuheenvuoro, edustaja Nissinen. Niin, arvoisa puheenjohtaja, siinä vaan pyydetään selvittämään ilman aikataulua. Ja kyse on selvittämisestä eikä mistään sen suuremmasta toimeksiannosta. Edustaja Jääskeläinen. Arvoisa puheenjohtaja, nyt kun on edustaja Vuoren esityksen mukaan hylätty hylkäämisellä uhkaaminen, niin on aika johdonmukaista, että tämä Keskitalon esityksen mukaan myöskin tämä kolmas ponsi muutetaan. Sehän tarkoittaa, niin kuin tässä edustaja Nissinen muun muassa totesi, että sitten kun ehditään, toivottavasti ei kovin myöhään ehditä, joka tapauksessa tämä pelkästään tyhjien äänin selvittäminen, sehän ei liene takautuvasti mahdollista enää pidettyjen vaalien kannalta, että tavallaan joudutaan yhdet vaalit käymään ja sitten seuraamaan sitä hylkäämistä, että ehkä tässä nyt kirkkohallitukselle jää joka tapauksessa aikaa nyt sitten yli yksien vaalien tämä asia selvittää ja hoitaa, mihin tulokseen sitten aikanaan päädytäänkin. Minusta Piispa Keskitalon esitys on aivan hyvä tähän yhteyteen, johdonmukainen tämän kokonaisuuden kanssa. Olisin vielä tarkentanut tuota puheenvuoroa, että tuliko siinä joku esitys? Piispa Keskitalon esitystä, vaan edustaja Nissisen puheenvuoroon liittyen vähän tätä, arvioin tätä aikataulua ja totesin, että tällä varmaan tulee hallinto selviämään tälläkin tekstimuodon. Kiitos tarkennuksesta. Edustaja Kallunki. Arvoisa puheenjohtaja, minusta tämä valiokunnan esittämä ponsi kokonaisuutena, tämä kolmas ponsi, on sillä tavalla perusteltu, että oikeastaan koko esitys sisältää sen ajatuksen, että tätä asiaa ei pystytä ratkaisemaan oikeastaan mitenkään muuten kuin pohtimalla tätä asiaa vähän laajemmin tämmöisenä hallinnon rakenneuudistus sen yhteydessä. Ja siinä mielessä niin tämä on minusta perusteltu. Piispa Keskitalo. Niin kuin VS-kirkkoneuvos Virtaniemi nosti tuon aikataulukysymyksen esille, niin haluan nyt korostaa, että tuolla esityksellä ei ollut tarkoitus mitenkään erityisesti kiirehtiä tätä, vaan ehkä enemmän myöskin kiinnittää huomiota, että valiokuntien huomiota siihen, että kun ponsissa sidotaan asioita toisiinsa, niin syntyy tällaisia ongelmallisia yhdistelmiä, jotka tavallaan sitten tekevät esityksen epäselväksi, ihan esitysteknisesti myöskin. Ja varmasti joskus tulee jonkinlaisia rakenneuudistushankkeita, niin tämä on varmaankin hyvä sijoittaa jonkin uudistuksen yhteyteen, mutta mä en halunnut, että tässä nyt aletaan edes välillisesti ottamaan kantaa mihinkään rakenneuudistukseen, josta täällä vasta keskustellaan, ja sitomaan sitä siihen. Edustaja Savela. Arvoisa puheenjohtaja, tuo edustaja-aloitehan alkuperäisessä muodossaan tähtäsi vuoden 2020 seurakuntavaaleihin ja edellytti säädösvalmistelun aloittamista. Nyt sitten yleisvaliokunta on mietinnössään hahmottanut tätä kysymystä ja todennut, että tämä on ongelma, johon pitäisi löytää ratkaisuja ja mitä näkökohtia sitten tämän ongelman ratkaisemiseen liittyy. Ja varmaan tämmöiset rakenteisiin menevät uudistukset ovat sellaisia, jotka tulee otettavaksi huomioon. Mutta itse pidän tätä Piispa Keskitalon muotoiluesitystä parempana kuin tuota yleisvaliokunnan ponsiesitystä ja kannatan sitä, että ei ole järkevää sitoa sitä näin tiukasti rakenneuudistukseen, josta meillä ei ole tietoa. Ja nythän on kysymys vasta tuon ponnen mukaan, että tätä asiaa selvitetään ja katsotaan, että mitä sille voitaisiin tehdä.
Hyvä. Onko vielä puheenvuoropyyntöjä? En näe. Eli keskustelu ponnesta on päättynyt ja keskustelun aikana on tullut muutosesitys valiokunnan ponsiesitykseen. Eli piispa Keskitalo on esittänyt ponneksi 3, että pyytää kirkkohallitusta selvittämään yhden äänestyslipun käytäntöä. Ja sitä on kannattanut edustajat Järvinen, Kuisma, Aakula, Saine, Jääskeläinen, Savela. Näin. Eli meidän on äänestettävä. Teen seuraavan äänestysesityksen. Jotka äänestävät yleisvaliokunnan esityksen puolesta, äänestävät jaa. Ja jotka äänestävät piispa Keskitalon esityksen puolesta, äänestävät ei. Äänestys on käynnissä, voi alkaa. Mä tein väärin. Työjärjestyspuheenvuorona totean, että äänestyksessä toistuvasti jää ainakin yksi ääni rekisteröitymättä. Äänestää ei ole pakko, mutta kyseessä voi olla myös virhe, joten kiinnitän huomiota siihen, että niin kauan kuin äänestyslaitteessa valo vilkkuu, niin ääni ei ole rekisteröitynyt. Äänestys on päättynyt ja nyt ei näy numeroita. Pahoittelemme teknisiä ongelmia. Jaa-ääniä 8 kappaletta, tyhjiä 2 ja ei, eli piispa Keskitalon esityksen mukaisia ääniä 93 kappaletta. Eli piispa Keskitalon esitys voitti. Kiitos. Eli tosiaan toistan vielä, että jaa-ääniä 8, tyhjiä 2 ja ei-ääniä 93, eli ponsi 3. on hyväksytty piispa Keskitalon esitys, eli se kuuluisi näin, että kirkolliskokous pyytää kirkkohallitusta selvittämään yhden äänestyslipun käytäntöä. Näin tämä asia on loppuun käsitelty. Edustaja Orsila. Edustajat, jäin miettiin tätä muistiasiaa ja puhun nyt varulta omasta muististani, joka aina joskus on aika hatara ja saattaa olla, että on käynyt sellaisissa paikoissa puhumassa asioista, joista en sitten jälkikäteen muista sitä tehneeni. Ja sitten en tiedä, että olen aina ihmetellyt, kun näistä pidetään näistä valiokuntien kokouksista myös pöytäkirjaa, että mitä varten niitä pidetään, mutta tämähän voisi olla semmoinen kohta, jossa lukasta se valiokunnan pöytäkirja, ja siinä saattaisi olla tieto siitä, että ketä on kuultu minkäkin asian yhteydessä, ja sitten voi tehdä tuommoisen ihan teknisen korjauksen, jos sieltä tieto selviää. Juuri näin. Nyt mennään päivän työjärjestyksen pykälä 5 asiaan, eli uskonnon vapauden edistäminen maahanmuuttajien parissa. Främjande av religionsfrihet bland invandrare. Ja tässä on käsikirjavaliokunnan mietintö 2/2023 edustaja-aloitteesta 5/2023. Handbooks utskottes betänkande 2023 om ombudsinitiativ 5/2023. Ja tästä käydään yleiskeskustelua ja mietintöön liittyy 4 pontta. Yleiskeskustelu alkaa ja edustaja Linnoinen, ole hyvä.
Ihan pieni hetki, tähän tulee dia. Arvoisa puheenjohtaja, kiitos hyvälle sihteeristölle ja hyvät edustajatoverit. Vietämme Suomessa uskonnonvapauden 100-vuotisjuhlavuotta, kuten tänään aamuhartaudessakin kuulimme. Kiitos aloitteen tekijöille ajankohtaisesta aloitteesta. Kiitos myös kirkkohallituksen asiantuntijoille Laura Huoviselle ja Ulla Siirolle, jotka tekivät laajan ja monipuolisen lausunnon tästä aloitteesta käsikirjavaliokunnalle. Lisäksi he toteuttivat aloitteessa ehdotetun kyselyn maahanmuuttajien kanssa työskenteleville jo kesän ja alkusyksyn aikana, ennen kuin sitä ehdittiin virallisesti pyytääkään. Tätä kutsun ketteryydeksi. Jo tämän aloitteen lähetekeskustelu osoitti, miten monipolvisesta asiasta on kyse, kun erikseen käsitellään maahanmuuttajien uskonnonvapautta. Käsikirjavaliokunta kuuli laajaa asiantuntijajoukkoa. Meidän mietintömme voi tiivistää kolmeen näkökohtaan. Ensimmäinen niistä on se, että jokainen uskonnonvapausrikkomus on väärin ja se on selvitettävä aina sillä viranomaistasolla tai muulla tasolla, jolle se kuuluu. Toinen näkökohta on uskontolukutaito. Se on kykyä ymmärtää uskontoja ja nähdä niiden pintaa syvemmälle. Ja kolmas näkökohta on uskontodialogi, eli vuorovaikutus eri uskontojen välillä. Vielä muutamia ajatuksia näistä kustakin kohdista. Käsikirjavaliokunta pitää välttämättömänä, että kristinuskoon kääntyvät maahanmuuttajat saavat tarvitsemaansa tukea ja suojelua, jotta heidän uskonnon vapautensa toteutuisi. Ja tätä suojelua tarvitsee jokainen, jonka uskonnon vapautta uhataan. Tästä asiasta tietää paljon esimerkiksi kirkkoherra Kaisa Huhtala ja jokainen, joka toimii aktiivisesti maahanmuuttajien kanssa. Tulevassa kirkon strategiassa ja seurakuntien tulevaisuusohjelmissa on syytä ottaa huomioon suomalaisen yhteiskunnan monikulttuuristuminen, ja strategiassa se tulee asettaa keskeiseksi asiaksi. Jotta välttyisimme polarisoitumiselta, tarvitaan uskontolukutaitoa. Tarvitaan kykyä ymmärtää toisia uskontoja, tarvitaan tietoa, tarvitaan taitoa asettaa asiat oikeisiin mittasuhteisiin. Jakautuneessa ilmapiirissä on suuri houkutus olla hiljaa vääryyden edessä, saarnasi edustaja Heidit Sitting eilen aloitusmessussamme. Tämä uskontolukutaito on meille suomalaisille tärkeä ja vakava paikka. Mietinnössämme mainitaan kahdesta eri tutkimuksesta, joiden mukaan Suomi on valitettavan islamofobinen maa. Professori Aini Linjakumpu ja Siirtolaisinstituutin tutkimusjohtaja Marja Tiilikainen avasivat käsikirjavaliokunnan ymmärrystä siitä, että edustaja-aloitteen huomiot on syytä asettaa laajempaan yhteiskunnalliseen kontekstiin. He muistuttivat, että ilmiöt, joita aloitteissa kuvataan, ovat jo entuudestaan tuttuja suomalaisessa yhteiskunnassa. Niitä on varsin laveasti tutkittu ja arvioitu muun muassa hengelliseen väkivaltaan liittyvissä tutkimuksissa, raporteissa ja kokemusasiantuntijoiden kertomuksissa.
Tarvitaan myös uskontodialogia. Kun tuntee oman uskontonsa ja toisen uskonnon, dialogiin on helpompi keskittyä. Aloitteen viimeisessä ponnessa pyydettiin edistämään uskontodialogia kaikkien uskontojen edustajien ja kannattajien keskuudessa. Se ruohonjuuritason uskontodialogin edistäminen on jokaisen kristityn ja jokaisen ihmisen vastuulla. Siksi tämäkin aloite koskee meitä jokaista. Toki uskontodialogia käydään myös eri uskontojen niin sanottujen virallisten edustajien välillä. Näitä toimijoita ovat muun muassa Uskot-foorumi ja Fokus ry. Uskontodialogin edistäminen niin sanotusti ylätasolla on myös kirkkohallituksen perustehtävä. Käsikirjavaliokunta esittää mietinnössään, että aloitteen ensimmäinen ponsi jätetään raukeamaan, koska aloitteen pyytämä kartoitus on jo tehty. Muutoin käsikirjavaliokunta yhtyy aloitteen muihin ponsiin. Yleiskeskustelu jatkuu. Pitäisi nähdä, kuka on pyytänyt. Joo, edustaja Zitting on pyytänyt seuraavan puheenvuoron. Ole hyvä. Hyvä puheenjohtaja ja edustajatoverit. Hyvä käsikirjavaliokunta. Haluan ensinnäkin kiittää käsikirjavaliokuntaa erittäin perustellusta ja huolellisesta mietinnöstä. Olette ottaneet huolemme vakavasti. Olette löytäneet asiaa myös useita tärkeitä näkökulmia. Pidän hyvänä sitä, että aloitteen esiin nostama asia asetetaan laajempaan kontekstiin. Ja huomioidaan se, että kyse ei ole pelkästään evankelis-luterilaisen kirkon piiriin tulevista maahanmuuttajista, vaan myös heistä, jotka haluavat pysyä irrallaan kaikesta uskonnollisesta toiminnasta. Uskontokuntaa vaihtavien ja uskon yhteisöistä luopuneiden kohtaama painostus on maahanmuuttajien ryhmää laajempi kysymys. Tässä saattaa löytyä meiltä itseltämmekin peiliin katsomisen paikkaa. Tarvitsemme tosiaan lisää ymmärrystä hengellisestä väkivallasta ja sen tunnistamisesta. Iloitsin siitä, että käsikirjavaliokunta korostaa uskontolukutaidon ja ruohonjuuritason uskontodialogin merkitystä. Uskontolukutaito on tärkeä kansalaistaito ja seurakuntiemme työntekijöille se on hyvä olla osa perusammattitaitoa. Koulutusta tässä tarvitaan. Käsikirjavaliokunta esittää ensimmäisestä ponnesta luopumista. Ymmärrän tämän ja olen sen valmis hyväksymään. En aivan yhdy siihen, että kartoitusta on jo täysin tehty, ja ajattelenkin, että ponnessa yksi onkin oiva opinnäytetyön aihe jollekulle ylempää ammattikorkeakoulututkintoa tai maisterin tutkintoa tekevälle opiskelijalle, vaikkapa meillä Diakissa. Hyvässä opinnäytetyössä varmasti myös tämä laajempi näkökulma ja konteksti otetaan huomioon. Kiitos vielä käsikirjavaliokunnalle hyvästä työstä. Edustaja Haverinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kanssaedustajat. Jatkan samalla kiitoslinjalla kuin edustaja Zitting. Kiitän lämpimästi käsikirjavaliokuntaa aloitteemme perusteellisesta ja monipuolisesta käsittelystä. Mietinnöstä todella huomaa, että käsikirjavaliokunta on ottanut aloitteessa ilmaistun huolen maahanmuuttajien uskonnonvapauden toteutumisesta vakavasti ja paneutunut aiheeseen lukuisten asiantuntijoiden avustuksella. Iloitsen tästä ja siitä myös, että aloitteen 4 ponnesta 3 on otettu mietinnön ponsiksi. Ja lisäksi näitä on työstetty kohti konkreettia mietinnön perustekstissä. Mietintö antaa kirkkohallitukselle aivan erinomaisen pohjan asian jatkotyöstämiseen. Ja uskon, että tällä on myös laajempia vaikutuksia jo nyt. Uskon, että tämä mietintö antaa myös maahanmuuttajien kanssa työskenteleville välineitä tunnistaa uskonnonvapauden rikkomuksia ja tarjota tukea näissä tilanteissa. Jatkan vielä vähän kiitoksia. Haluan nimittäin kiittää myös kirkkohallitusta, joka teki jo kesällä kyselyn
jonka kautta kartoitettiin maahanmuuttajien kanssa työskenteleviltä, missä määrin kristityksi kääntyneisiin maahanmuuttajiin on kohdistunut uhkaa uskonnollisista syistä. Kyselystä kävi ilmi, että 56,8% vastanneista oli tällaista havainnut, ja havainnot vastasivat aloitteessamme kuvattuja tilanteita. Ilmeisesti kirkkohallituksessa tartuttiin välittömästi toimeen aloitteemme innoittamina. On hienoa, että kysely tehtiin aikailematta, ja meillä on sen ansiosta jo tässä mietinnössä valmista dataa aloitteessa ilmaistun huolen aiheellisuudesta. Kyselyn myötä käsikirjavaliokunta katsoi, että aloitteen ensimmäinen ponsi, jossa pyydetään selvittämään, miten uskonnonvapaus toteutuu oman kirkkomme seurakuntien sekä kirkon piirissä maahanmuuttajatyötä tekevien järjestöjen toimintaan osallistuvien kohdalla, kävi tarpeettomaksi. Kuten edustaja Zitting, myös minä toivon, ettei selvitystyötä jätetä vielä tähän. On nimittäin eri asia kysyä maahanmuuttajilta itseltään, miten he kokevat uskonnonvapautensa toteutuvan ja ovatko he kokeneet uhkaa kristityksi kääntymisensä takia, kuin kysyä asiaa pelkästään heidän kanssaan työskenteleviltä suomalaisilta. Toivon, että jatkossa myös maahanmuuttajat itse tulevat tässä kuulluksi. Mutta tähän ei välttämättä tarvita kirkolliskokouksen erillistä päätöstä, joten luotan, että asia nyt tästä etenee hyvään suuntaan ja ehkäpä edustaja Zittingin ehdottaman opinnäytetyön kautta tai jollain muulla tavalla. Näin ollen kannatan lämpimästi ja kiittään käsikirjavaliokunnan mietintöä. Kiitos. Piispa Hintikka. Arvoisa puheenjohtaja, haluan itsekin kiittää käsikirjavaliokuntaa erittäin perusteellisesta ja huolellisesta valmistelusta ja teen tämän myös mietinnössä mainitun uskontojen kohtaamisen toimikunnan puheenjohtajana. Yksi pieni terminologinen tarkistus kuitenkin. Esittelyssä käsikirjavaliokunnan puheenjohtaja määritteli uskontodialogin toimijoiksi Suomessa Uskot-foorumin ja Focus ry. Nämä itse asiassa eivät ole uskontodialogisia toimijoita, ne ovat uskontojen välisen yhteistyön toimijoita. Minusta on tärkeää huomata, että uskontodialogi keskittyy ehkä enemmän niihin opillisiin kysymyksiin. Ja sitä työtä Suomessa ei juurikaan tehdä. Meillä on hyvin vähän uskontojen välistä ikään kuin siihen uskon sisältöihin liittyvää keskustelua. Ja sitä varten ajattelin, että tämä viimeinen ponsi on erityisen tärkeä ja merkityksellinen. Me tarvitsemme sitä lisää. Uskonnot tekevät yhteistyötä sen eteen, että rakentaisivat esimerkiksi yhteiskuntarauhaa, vahvistaisivat uskonnon vapautta Suomessa, mutta se meidän ymmärryksemme oppi- ja uskon sisällöstä on vielä melko kevyttä, ja siihen tarvitsisimme ilman muuta lisää syvyyttä ja ymmärrystä. Kiitos. Onko vielä puheenvuoropyyntöjä yleiskeskusteluun? En näe, eli yleiskeskustelun päättynyt, Almen diskussion är avslutat. Ja nyt menemme sitten näihin ponsiesityksiin. Käsikirjavaliokunta esittää, että kirkolliskokous ponsi 1 jättää aloitteen ensimmäisen ponnen raukeamaan. Tämä hyväksytään. Ponsi 2. Pyytää kirkkohallitusta vahvistamaan viranomaisyhteistyötä uskontorauhan edistämiseksi perustuslain, uskonnonvapauslain ja yhdenvertaisuuslain pohjalta. Ponsi 2 hyväksytään. Ponsi 3 pyytää kirkkohallitusta etsimään seurakuntien kanssa keinoja puolustaa ja tukea kaikkien oikeutta kääntyä tai olla kääntymättä uskoon. Ponsi 3 hyväksytään. Ponsi 4 pyytää kirkkohallitusta vahvistamaan uskontodialogin ja uskontolukutaidon avulla uskonnonvapauden käytännön toteutumista kaikkien uskontojen ja katsomusten kannattajien keskuudessa. Ponsi 4 hyväksytään. Näin olemme tämän asian käsitelleet. Ja siirrymme pykälään 6. joka on kirkolliskokouksen ja kirkkohallituksen täysistunnon työskentelystä toimikaudelle 2024-2028 maksettavat palkkiot ja korvaukset. Arvoden oersättningar som betalas under kyrkomötes och kyrkostyrelsen mandatperiod 2024-2028.
Tsuuku Otta. Ja käsitellään siis kansliavaliokunnan mietintöä 1/2023 kirkolliskokoukselle kansliutskotte petenkande et votuusen tsuuku treetil tsylkkämoittet. Ja aloitamme tästä yleiskeskustelun ja sitten ponnet vielä. Ensimmäisen puheenvuoron käyttää edustaja Orsila, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät edustajat, kansliavaliokunnalla on ollut uusi ja mielenkiintoinen tehtävä, kun olemme päässeet keskustelemaan rahasta, taloudesta ja meidän jokaisen työstä ja sen merkityksestä kirkon päättäjinä. Raha on toisaalta hyvin yksinkertainen ja helposti käsitettävä, helppo asia. Siinä vain numeroita tarkastellaan. Ja toisaalta siihen liittyy tunteita ja arvoja, ja kunkin meistä omaan elämäntilanteeseen ja elämähistoriaan ja vakaumukseenkin liittyviä ulottuvuuksia. Tämän mietinnön ja siitä seuraavien päätösten myötä siirrymme uuteen ja aiempaan selkeämpään käytäntöön kirkolliskokouksen ja kirkkohallituksen täysistunnon palkkioiden määrittelyssä. Tarkoitus on nyt päättää palkkioista, jotka olisivat voimassa koko seuraavan vaalikauden 4 vuoden ajan. Näin päästään pois käytännöstä, jossa istuva kirkolliskokous vuosittain päättää omien palkkioidensa suuruudesta. Lisäksi käytäntö muuttuu myös kirkkohallituksen täysistunnon palkkioiden osalta merkittävästi, kun nämäkin palkkiot tulevat nyt kirkolliskokouksen päätettäviksi. Tämä koko vaalikautta koskeva ajatus ei poista sitä mahdollisuutta, että kirkolliskokous voi halutessaan puuttua palkkioihin kesken tuon 4-vuotiskaudenkin, jos se katsoo sen tarpeelliseksi. Mutta kun nyt kulttuuria muutetaan, sen tarkoitus on tuoda ennakoitavuutta ja avoimuutta palkkioihin, ja ajatus silloin on, että aivan pienten asioiden vuoksi ei palkkioihin kannata kesken kauden puuttua. Lähtökohtaisesti nyt päätettävät palkkiot ovat voimassa seuraavat 4 vuotta uuden kirkolliskokouskauden ajan. Tämä perusperiaate on ollut valiokunnan mielessä tätä mietintöä tehtäessä. Palkkioita ei ole korotettu 2 edellisen kirkolliskokouskauden aikana ollenkaan. Näin on tullut tarpeen tehdä inflaatiotarkistukset palkkioihin. Nämä ovat nyt valiokunnan mielestä perusteltuja. Ennusteiden mukaan inflaatio vaikuttaa myös tulevan 4-vuotiskauden ajan. Muuten palkkioiden taso jää koko ajan jälkeen yleisestä hintakehityksestä. Teille edustajille tehdyn kyselyn mukaan iso osa oli tästä inflaatiovaikutuksesta huolimatta sitä mieltä, että palkkiot voidaan edelleen pitää nykyisellä tasolla. Mutta myös huomattavan moni esitti myös tätä esitystä paljon tuntuvampia korotuksia meidän palkkioihin. Palkkioiden ja korvausten määräytymisessä on rahan arvon lisäksi ajateltava kirkon taloustilannetta, työn vaativuutta, motivaatiotekijöitä, työn määrää ja arvostusta edustajien ja muiden asiaa katsovien kannalta. Näitä asioita punniten valiokunta on päätynyt näihin yleisen kustannusindeksien nousun mukaisiin esityksiin. Valiokunta kuuli mietinnön alussa mainittuja asiantuntijoita. Vielä tästä uudesta käytännöstä. Nyt emme ole uudessa työjärjestyksessä päättäneet eduskunnan tavoin perustaa erillistä palkkiotoimikuntaa, joka tekee itsenäiset päätökset palkkioista ja on itse päätösvaltainen. Tässä meidän kirkon uudessa käytännössä valmistelu on jätetty edelleen kansliavaliokunnalle, joka tuo tässä sitten mietinnön kirkolliskokouksen ratkaistavaksi. Tämä saattaa olla kirkkoon sopivampi malli kuin täysin kirkolliskokouksesta irrallinen toimikunta. Mutta tämän uuden käytännön arviointia on syytä jatkaa tiiviisti ensi kauden aikana.
Mietinnössä on yksi merkittävä poikkeus aiempiin päätöksiin ja niiden linjaan. Tässä esitetään, että palkkioita ei jatkossa maksettaisi piispoille ja kirkkohallituksen viranhaltijoille. Selvyyden vuoksi totean vielä piispojen osalta, että siellä joka kerta lue erikseen, ketä piispoja tarkoitetaan. Rajaus koskee sekä hiippakuntien piispoja että kenttäpiispoa. Tämä muutos on perusteltavissa kahdella tavalla. Kokoustyöskentely on keskeinen osa näiden viranhaltijoiden arkityötä, ja heillä on johtavina viranhaltijoina katsottu olevan kokonaispalkkaus, joka kattaa tämän kokoustyöskentelyn. Periaatteellinen ero on myös se, että näitä viranhaltijoita ei valita kirkolliskokoukseen kirkolliskokousvaaleissa, vaan heidän osallistuminen täällä on osa heidän viranhoitoaan. Heille kuitenkin jätettäisiin kokouspalkkiot kello 16.15 jälkeen tapahtuvista kokouksista kirkolliskokousviikkojen ulkopuolella. Valiokuntien kokouspalkkioihin esitetään myös muutosta niin, että nykyisin kokousviikon ulkopuolella pidettävät valiokunnan kokouspalkkio nykykäytännössä nousee siis jo 2 tunnin kokouksen jälkeen. Käytännössä on usein käynyt niin, että valiokuntien etäkokoukset venyvät hiukan yli 2 tunnin. Tästä syystä esitetään, että kokouspalkkio jatkossa nousee vasta 3 tunnin kokouksen jälkeen. Siellä mietinnössä on paljon niitä lukuja ja päätösponsia, mutta tässä on nyt kuvattu oleellisimmat muutokset. Näillä ajatuksilla kansliavaliokunta jättää asian kirkolliskokouksen päätettäväksi. Edustaja Tähtinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät edustajat, kiitos kansliavaliokunnalle hyvästä mietinnöstä. Joihinkin asioihin ehkä joudun kysymään hieman lisää. Kirkolliskokous on sydoni, mutta myös demokratian periaatteen ja käytännön valittu ja toimiva hallintoelin. Kirkossa demokratia käsitteenä poikkeaa muusta yhteiskunnasta, mutta on se silti kirkon hallinnossa selkeä ja tärkeä elementti, jota minustakin tulee enemmän vahvistaa kuin heikentää. Ja käytännössä tämä tarkoittaa luottamushenkilöiden tehtävän hoidon mahdollistamista riittävin resurssein. Asioiden moninaisuus ja laaja-alaisuus on erittäin suuri kirkolliskokouksessa, ja tämän luottamushenkilötyön laadukkaan hoitamisen keskeisimpiä edellytyksiä ovat luottamustoimen hoitoon käytettävissä oleva aika, mahdollisuus saada tarvittava tieto käsiteltävistä asioista päätösten perustaksi sekä tietysti meidän luottamushenkilöiden omat tiedolliset ja taidolliset valmiudet. Mutta tärkeä osa tätä on myöskin palkkioiden ja ansionmenetysten maksaminen. Ja demokratiassa palkkioiden ja ansionmenetysten maksamisella on tarkoitus mahdollistaa erilaisista taustoista, myös erilaisista sosioekonomisista taustoista tulevien osallistuminen päätöksentekoon. Tästä olen kantanut huolta, edustammeko me riittävästi seurakuntien päättäjiä. Mutta kaiken kaikkiaan edellä mainitusta näkökulmasta katsoen en pidä esitettyä korotusta ja esitettyjä palkkioiden tasoa kohtuuttomana. Olen samaa mieltä valiokunnan kanssa esityksestä. Viime vuonna kirkolliskokouksessa maksetut kokouspalkkiot olivat 239 808 euroa ja ansionmenetykset 69 609 euroa. Kirkolliskokouksen henkilöstömenot kokonaisuudessa olivat vain 0,4% koko keskusrahaston talousarviosta. Ja jos suhteutetaan keskusrahastomaksuun, sekin määrä on vain 1,6%. Ei hirvittävän suuri summa keskusrahaston koko taloudesta. Kiinnittäisin kirkkohallituksen huomiota siihen, että erityisesti matkakustannusten korvaukset ja ansion menetykset tulee maksaa mahdollisimman nopeasti niitä hakeville. Kansliavaliokunnan mietintö sisältää kirkkohallituksen täysistunnon palkkiot. Se on hyvä asia.
Jatkossa voisi olla tarpeen, että myös esimerkiksi kirkon työmarkkinalaitoksen valtuuskunnan ja sen puheenjohtajista 3 minuuttia määrittää kirkolliskokous. Ehkäpä myös eläkerahaston johtokunnan palkkiot voitaisiin sisällyttää kansliavaliokunnan mietintään. Lähetän kirkkohallitukselle terveisiä myös koskien valiokuntien sihteereitä. Heidän rekrytointiin, palkkaukseen ja muihin työsuhteen ehtoihin pitää kiinnittää huomiota, jotta saamme jatkossakin osaavia ja motivoituneita valiokuntasihteereitä. Mutta yhtä asiaa tässä mietinnössä olisin toivonut perusteltavan paremmin, syvällisemmin, eli piispojen ja kirkkohallituksen viranhaltijoiden jättämistä palkkioiden maksamisen osittain ulkopuolelle. Minusta voimme hyvin päättää valiokunnan esittämällä tavalla, että edellä mainittuja palkkioita ei ensi kaudella makseta niille, joiden virkatehtäviin kirkolliskokouksen katsotaan kuuluvan, mutta siitä huolimatta olisin kaivannut hieman tarkempia tai syvällisempiä perusteluja tälle asialle. Lisäksi kysyn, tätä en tiedä, onko kenttäpiispalle tämä kirkolliskokous nimenomaan viranhoitoon liittyvä virkatehtävä. Kiitos. Edustaja Korolainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät edustajat, toverit. Haluan kiittää kansliavaliokuntaa perusteellisesta ja viisaasta mietinnöstä. Kirkon vastuunkantajien ensisijainen motivaatio on toimia kirkkomme hyväksi yhteisvastuullisesti. Pidän kuitenkin tärkeänä, että tästä vastuullisesta työstä maksetaan kohtuullinen korvaus. Olemme jättäneet palkkioita korottamatta nyt useamman kauden. Se on siis käytännössä laskenut palkkiotasoamme. Jotta saamme parhaat voimat tähän saliin päättämään jatkossakin, kannattaa inflaatiotarkistukset tehdä. Sen sijaan joudun tunnustamaan, että minulle tuli yllätyksenä vielä näin 3. kaudella, että virkatyönään täällä oleville henkilöille maksetaan palkan lisäksi myös kokouspalkkioita. Kun kirkon talous on tiukalla ja kirkolliskokouksenkin näihin säästöihin tulee osallistua, on tämä vastuullinen ja järkevä muutos, mitä kansliavaliokunnan mietintö esittää. Iso kiitos kansliavaliokunnalle myös siitä, että mietintö huomioi erilaiset elämäntilanteet, esimerkiksi luottamushenkilöiden lastenhoitokustannusten korvaamisen tai etuisuuksien korvaamisen kautta. Tämä on selkeämpi ja moninaisuuttamme paremmin huomioima linja. Edellisten käytäntöjen kanssa olen itsekin kompuroinut, kun olen hoitanut näitä luottamustoimia esimerkiksi perhevapailta käsin. On tärkeää, että kansliavaliokunta on kuullut työssään myös kirkon ulkopuolisia tahoja. Tämä antaa hyvän perspektiivin kokonaisuuteen. Kiitos teille hyvästä ja vastuullisesta työstä kirkkomme eteen. Vastauspuheenvuoro, kenttäpiispa Asikainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kirkolliskokousedustajat. Lyhyesti tähtisen kysymyksen, että kenttäpiispan velvollisuuteen ja suureen kunniaan kuuluu osallistuminen kirkolliskokoustyöskentelyyn. Kiitos. Edustaja Orsila. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät edustajat, tuohon edustaja Tähtisen puheenvuoroon ja kysymykseen siitä, että olisiko perusteellisempia ja syvällisempiä perusteluita, niin yritän tietysti miettiä, että mitä äkkiä keksisin, mutta kyllä mä kerroin ne meidän pääargumentit, jotka tähän päätökseen vaikutti. Se oli juuri tämä virkatyö ja kokonaispalkkaus ja johtamistyö, johon voidaan katsoa tämän tyyppinen työ kuuluvaksi. Ja toinen keskeinen periaatteellinen argumentti on tämä vaaleilla valituksi tuleminen tänne. Totta kai sitten tässä on vielä eroja ja sekin on hyvä ottaa huomioon, että esimerkiksi kirkkohallituksen viranhaltijat ja piispat osallistuvat kirkolliskokoustyöskentelyyn eri tavalla. Kun piispat sijoitetaan vaikkapa valiokuntiin ja he vääntävät siellä tätä valiokuntien arkityötä ja osallistuvat aivan toisella tavalla tähän koko kirkolliskokoustyöskentelyyn kuin sitten taas kirkkohallituksen viranhaltijat, mutta näistä asioista huolimatta on päädytty nyt sitten tämmöiseen esitykseen. Halutaanko käyttää yleiskeskustelussa vielä puheenvuoroja? En näe pyyntöjä, joten yleiskeskustelu on päättynyt. Almen diskussuin e avslutat. Ja mennään näihin päätöskohtiin.
Kansliavaliokunta siis ehdottaa, että kirkolliskokous päättäisi kirkolliskokouksen ja kirkkohallituksen täysistunnon työskentelystä toimikaudelle 2024-2028 maksettavista palkkioista ja korvauksista seuraavasti kohta 1. Ja siinä on kohdat A-sta I-hin. En lue näitä. Onko näihin muutosesityksiä? Ei, eli kohta 1 alakohtineen hyväksytty, kohta 2, jossa on A- ja B-kohdat, hyväksytään, kohta 3, siinäkin on A- ja B-kohta, hyväksytään, anteeksi, palaan takaisin, siinä on enemmänkin kohtia, eli kohta 3:ssa on A, B, C, D ja E-kohdat. Ne hyväksytään. Sitten kohta 4. Siinä on vain yksi kohta. Kohta tämä kokonaisuus. Eli päätöskohta 4 hyväksytään. Päätöskohta 5 hyväksytään. Päätöskohta 6 hyväksytään. Päätöskohta 7 hyväksytään. Päätöskohta 8 hyväksytään, päätöskohta 9 hyväksytään ja päätöskohta 10 hyväksytään. Näin kansliavaliokunnan päätösesitys on tullut kirkolliskokouksen päätökseksi ja hyväksytyksi. Seuraa pöydällepanoja. Följande plenum, joka on siis huomenna keskiviikkona 8.11. kello 9. Imoronden otta november klockan niiu. Sen päiväjärjestyksen asiat, jotka löytyvät portaalista. Tämä täysi istunto päättyy. Plenum avslutas. Ja ilmo